Mä kysyin Pavelilta, että mikä tää kiljaisu tässä alussa oli. Pavel sanoi, että se säikähti sen kaniin. Etkö tiedä se poliittista kantaa? En tiedä, koska ei se kerro. Sen takia mä voin vaan ainoastaan olettaa. Mä veikkaisin, että Jerry, jos Jerry äänestää, niin säännössä varmaan kristillisdemokraatteja on mun veikkaus. Mutta en voi tietää. Tänne näin. Mä saa olla ääntä lives. Tilanne on se, että mä en saa liveä kovemmalle. Onks äänisuhteet äärimmäisen huonot? Hiljennäänkö mä mun omaa ääntä? Vai onks tää ihan kelvollinen? Näin. Hei! Terve! Me voidaan puhua vuorotelle. Mä voin pitää suuni kiinni, kun Ester puhuu. Joo, no sit sä et saa puheenvuoroa. Että... Eli Pavel tulee. Pavel on nyt pääs Jerryn ja Esterin kanssa liveen. Noniin. Ei. Oot ite vähän koval dude. No hei, siinä tapauksessa mä laitan vähän mun ääntä pienemmälle. Onks äänenlaatu muuten ihan fine? Äänenlaatu muuten ihan fine. Onks nyt parempi? Vanamo. Totta, te puhuitte viiksien kampaamisesta niistä näistä, mut Jerry, luit sä sen tutkimuksen? Mä sanoin sulle, että mä en tuu ikinä paljastamaan sitä sulle. Mitä sä veikkaat? Mä oon 98% varma, että sä et lukenut sitä. Kun mä tein sen mun videon, miksi et saa... Jerry sanoo tässä heti alussa silleen, mä tuun paljastamaan ikinä sulle, että luiks mä sen tutkimuksen vai en. Mut sit se kuluttaa koko tämän ajan vakuuttaakseen, että se tuntee tämän tutkimuksen. Eikä ei olen lukenut tutkimuksen, tai että vaikka en olisikaan, niin mä tiedän silti, mistä tässä puhutaan. Sä ottanut kantaa siihen, mistä mä puhuin. Niinhän mä, kyllähän mä sanoin, sä puhuit sä, siitä. Sä niin kuin käytännössä hyökkäsit mua vastaan, etkä sitä asiaa. Sä halusit hakea vaan epäkohtia siitä, mitä mä oon toiminut. Eikö tämä pelleily, että Jerro alkaa heti valittaa, että sä hyökkäsit mua vastaan, etkä sitä asiaa? Siis jos Pavel sanoo, että Jerry, sä et lukenut sitä tutkimusta, onko se Jerry vastaan hyökkäämistä? Totta kai se on. Mutta niinku se on ihan asiallista, että jos Jerry kritisoi tutkimusta, josta Pavel puhuu, niin se on ihan validi kritiikki, että sä et ole jäbää sitä lukenut sitä tutkimusta. Puhumattakaan siitä, että ihan niinku Jerry ei hyökkäilisi muitten kimppuun ikinä. Hän on tommonen kiltti partiopoika. Hetkinen, eikö niin, että sä puhuit siitä, että siinä ei otettu huomioon, että ne yksi niistä kohorteista urheilee enemmän ja toinen vähemmän, eikö niin? Mä puhuin siinä siitä, että lopputulemaa kun katsoo, niin siinä ei puhuta siitä ollenkaan, ei sanakaan siitä, miten on jaoteltu niihin. Tässä. Mulla on tutkimus on just tässä mun näytöllä, niin mä voin helposti lukea, että mitä siinä lukee. Katsotaan. Näin. Ne on testannut jopa tällaista. However, we observed a higher risk of T2D, eli toisen tyypin diabetes, associated with a red meat among people with higher physical activity levels. Eli ne ei pelkästään testannut niitä kohortteja erikseen, vaan myös kohorttien sisällä. Eli tämän tutkimuksen, niin kuin mä videolla sanoin, niin tutkimustulos oli myös osaltaan, se oli sivutulos, että se vaikutti jopa niin kuin urheilijoiden kohdalla enemmän. Mutta se oli niin kuin aika uusi juttu ja siksi ne ei nostanut sitä esille. Eli ei. Selkeästi mä vastasin siihen, mitä sä sanoit. Osit. Sitten tekikö jonkun videon, vai minkä olisi sanonut, tykkäsi kommentissa, jos joku sanoi, että vaikea lukea kokonaan, niin pitäisi tajuta siitä, että en lukenut kokonaan. Mitä vittua? Vittu, miten vittu siitä tajuu arki? Jerry ei myöskään ymmärrä, miten elinkaaritutkimus toimii ja mulla alkoi ahistaa sen puolesta. Pavel veti kyllä hyvin ton liven, oli vaan jes hyvä, kun hän... Siis Pavel teki helvetin hyvää duunia. Okei, spoileri niille, jotka ei kattonut tätä. Pavel teki vitu hyvää duunia. Tain, enemmän se videon pointti oli se, mikä mä olen. Terveysvaikuttaja ja foliohattu ja mitä sä käytit siinä taas? Niin, koska Jerry, se on ihan sä oot terveysvaikuttaja, joka on myös foliohattu. Se on ihan validi kritiikki. Se oli minuun kohdistuva kritiikki. Sille niin, koska järjestössä on paljon kritisoitavaa. Ei se, että se on sinä ja sun viikset, jota pitäisi kritisoida, vaan se, että miten sä toimit ja niin kuin minkälaisella... Niin kuin, että miten sä toimit, ottaa huomioon, kuka sä oot ja mitä sä teet. Niin se on validia kritisoida sua. Aivan itellaan, kun sä kritisoit jatkuvasti Pavelia siitä, miten Pavel toimii.
No mutta tämä oli ehkä mikä sulle tuli mieleen eniten, koska mä mainitsin ne kaksi kertaa vain. Mutta tota, se, kato, mä sanoin siinä, että siinä on monta epäkohtaa. Jerry voitti mun mielestä. No totta kai se voitti sun mielestä, kun sä oot vähän älyinen. Totta kai. Vähän tuoda siihen semmoista keskustelua, että ei se nyt ole ehkä välttämättä ihan niin, kannattaa katsoa syvemmin. Mitä mieltä sä oot tämmöistä kyselylomakkeista? No, kyselylomakkeet, kun tehdään pitkän aikavälin tutkimuksia. Niin kun... Anteeksi, tämä kyselylomakke-keissi on niin vitu hyvä. Tämä kyselylomakke-keissi on niin hyvä. Tässä tehtiin 30 vuotta. Niin... Tämä ei ollut mikään uusi tutkimus, ja nämä oli vanhoja tutkimuksia. Siinä on kolme erilaista. Ei ne ollut vanhoja tutkimuksia, ne oli siitä lähtien ne on lähdetty. Siinä oli vuonna 90 ja 86. Ja sitten ne laski 10 vuotta jokaisesta alusta eteenpäin 10 vuotta. Ne oli sairaanhoitajia, ne oli suurimmaksi osaksi naisia tai naisoletettuja. Siinä otettiin huomioon, kun sä väitit Instastorista, sä yritit väistää tässä kiemurilla, että en mä ole mitään videolla sanonut, että siinä otettaisiin mukaan tutkimustuloksissa tupakointia tai alkoholia. Niin. Mutta siinä otettiin, siinä sanottiin ihan suoraan. Niin mä itsekin sanoin, siinä mun videolla kirjaimellisesti mä puhun niistä. Hetkinen, eli otat sä sun Instastorin takaisin, että ei ole se ollut katsottu? En. Et otat siis takas? En. Mä pistin Instastory, minkä sä olit pois kontekstista. Mä uskon... Vittu mä harmittaa, että mä en nähnyt sitä Instastorya. Mun on ikään kattoo. Tässä on taas kysymys siitä, että epäterveitä ihmisiä ollaan verrattu terveisiin ihmisiin. Siis sä sanoit Instastoryssa, että tutkimuksessa ei otettu huomioon tupakointia tai alkoholia. Ja sitten sanotaan, että ehkä mä sanoitin sen vähän väärin, jos se ottaa noin. Mutta... Me ollaan 2 minuuttia sisällä, Jerry sanoo, että en mä seiso sanoani takana, vaikka mä saatoin sanoa väärin. Tästä kohtaa tietää, että miten tämä keskustelu etenee. Mä tein onneksi sen videon heti sen perään ja laitoin sen siihen. Miten sä palasit taas tähän, kun mä kysyin niistä kyselylomakkeista? Joo. Mitä mieltä sä oot esimerkiksi niistä, että kuinka hyvin ne on keräämään dataa, jos... Oh, se riippuu aivan täysin kyselylomakkeen laadusta. Mekin puhuttiin just kyselytutkimuksesta, puhuttiin viimeksi, kun pidettiin liveä, että niin kuin kyselytutkimuksella voi hakea tiettyä agendaa, mutta kyselytutkimukset voi olla myös päteviä. Silloin, jos on tarpeeksi iso otanta, tarpeeksi pitkä otanta ja tarpeeksi yksinkertainen tutkittava asia, kuten vaikka terveys, ja silloin kyselyt voi olla ihan hyödyllisiä. Silloin kun puhutaan ruokavaliosta ja niin kuin ihmisten niin kuin vaikka yhteisöllisestä kulttuurista, kyselyt on arvokkaita. Et on tilanteita, missä kyselytutkimukset ei ole laadukkaita, milloin niitä ei kannata käyttää, jos otanta ja seuranta on tosi heikkoa. Mutta niin kuin, jälleen kerran tämä kyselylomake, mihin palataan monta kertaa. Tuo Jerry Virne, kun mainitaan naisoletettu lollero, eka erää Jerryn maassa, niin on. Se Instagram-klippi taisi näkyy Viran Vegasin videossa. Ehkä me käydään tämän liven jälkeen käydään katsoa kaikki materiaali, mitä tähän liittyy. Moi, Vaus on täällä. Jo, 2 vuoden ruokaa tai syömiset pitää muistaa. Saatika 4. No siinä kannattaa ottaa huomioon, että me kyllä meidän ruokavalio ei muutu sellaan joka viikko. Ensinnäkin kohtuullinen Jerry suuri bullshittaus. Sä syöt aika about saman verran, ja kun sulla on tutkimuksissa tärkeet on N on siis se, että kuinka monta osallistujaa se on. Siinä oli yli 200 000 osallistujaa. Niin kuin mä sanoin, kyllä. Siinä yritettiin sitä, että siinä on tosi valtavasti porukkaa. Sitten kolmas kohta. Mä en edes ehtinyt kaikkia vielä. Edelleen pidetään punaista lihaa. Siellä on vaikka mitä. Burgeri on punaista lihaa. Onko se samaa mieltä? Riippuu burgerista. Se voi olla punaista lihaa, se voi olla prosessoitua lihaa. Riippuu burgerista. Eikö riipu? Mä luulen, että Jerry ei posta tätä YouTubeen. Mäkin jotenkin luulen, ettei. Jep, se Instastory näkyy Viran Vegans TikTokissa. Okei, no me käydään katsoa tämän liven jälkeen. Aika paljon, että mitä siinä on. Koska mä en vieläkään usko, että sä oot lukenut sen tutkimuksen, koska mä luin tutkimuksen ja siinä ei ollut sitä kyselylomaketta. Niin mistä tämä kyselylomake on saatu? Siis se oli esimerkki vaan. Mä sanoin, että tässä on kyselylomake näyttää vähän niin kuin täältä. Mm-hmm.
Tämä oikeastaan tämä on niin, niin sas, että Jerro on silleen, että se kyselylomake näyttää vähän tältä. Sä et voi tietää, miltä se näyttää, jos sä et ole nähnyt sitä. Ja niin kuin, eikö sun seuraajat ymmärrä, kun sä sanot, että siinä on kyselylomake? Että mä en ikävä kyllä ole niin kuin tutustunut, okei, no, mutta me voidaan tutustua tosiaan tämän jälkeen vielä, mutta niin kuin, mä en ole tutustunut näihin materiaaleihin, mitä Jerro ja Pavel on tässä jaellut keskenään seuraajakunnalleensa. Mutta niin kuin, siis mä voin kuvitella, että Jerryllä varmaan on ollut siinä joku semmoinen aika tönköltä näyttävä kyselylomake. Sen sijaan, että olisi voinut sanoa, että tässä käytettiin kyselylomaketta. Eli se ei ollut sen tutkimuksen kyselylomake. Ester? Mä en ole katsonut kyseistä videota, mutta mä tiedän... Fiilaan. Pitäisikö tästä kuulua se video? Ei se kuulu, jos haluaa kuulla videon, niin sit pitää mennä YouTubeen kuuntelemaan. Meillä on striimi YouTubessa samaan aikaan. Ei muuta kuin biosta linkki auki ja sinne vaan. Mä huvitan Ester tuolla taustalla, se on vaan silleen... Kyllä. Mistä videosta te puhutte, mikä Jerry siis teit, niin siis jos sä puhuit siinä tutkimuksessa, niin minkä takia sä et voi myöntää, että ootko lukenut kyseisen tutkimuksen, tai miksi sä teit videon tutkimuksesta, jos sä et ole varmuudella meidän mukaan lukenut sitä tutkimusta? En kerro. Tää on hauska, miten te... Jerry on niin vitun meemi. Etenkin nyt tässä, kun silloin on se professori silmälasit. Koko ajan palaatte siihen asiaan. Ei puhuta aiheesta. Että sä sanot musta, että mä en tiedä yhtään naisjalkapalloilija, jos mä nimeä sulle viittä. Kysytään näin. Onko se sun mielestä, Paveli, hyvä tutkimus? Onko tää niinku esimerkki, että tää olisi niinku hyvä tutkimus? Jos tää olisi vaikka, kuvitaan, että olisi vegaanisuutta vastaan. Sen takia mä en ole itse asiassa puhunut hirveästi siitä, kun puhuttiin siitä karnivoren. Hei, mulla on pleikkari, pysty multitaskaamaan, se on hyvä. Mikä sun lempi anime on? No en osaa sanoa, en oikein katoa animea. Mä back in the days luin paljon mangaa. Mä en ikinä oikein tykännyt animeista super paljon. Joskus nuorempana. Ehkä Bleach oli ehkä back in the days semmonen, mitä tuli katsottua eniten. Harvard teki senkin tutkimuksen aikaisemmin. Mä en tiedä, sä oot varmaan tietoinen. En kerro kyllä neljäsluokkaa argumentti kyllä. Jerry veti hyvin tuon samaa, ei voi sanoa vassarista. Niin no, vassari, sen ei tarvitsisi olla mukana tässä, mutta se vaan jäi tänne elämään sivuun. Pavel kaikessa rauhallisuudessa älykkyydeltä on kyllä vaikea äijä väitellä vastaan. Niin Pavel on hirveän fiksu nimenomaan. Ja niin kuin Pavel myös tiedostaa, missä menee hänen älykkyytensä rajat. Pavel ei esitä, että se tietäisi asioista, mistä se ei tiedä. Mutta sitten kun on joku tutkimuskysymyksessä, joku tutkimus nimenomaan kysymyksessä, niin jonka se on lukenut, niin jumalauta se tarttuu siihen. Bleach on top. Bleach on kova. Kato animenä ja omisti manganakin. Mäkin luin mangaa jonkin verran, mutta mä pääasiassa katoin sitä. En mä muista, mistä silloin tuli katsottua minun aikana animea. Katoin mun siskonkaan sitä. Vegaani on yhtä kuin fiksu. Kukahan vittu niin sanoo? Mä tunnen saatana järjettömiä vegaaneja. Mitä poliittisia youtubereita sä katot? Katotko Vaushia? Aina välillä. En mä oikeastaan seuraa aktiivisesti ketään. Mä enemmän katon Matt Walshia ja Ben Shapiroa kuin vasemmistokommentaattoreita. Sinä et ole vegaani tuolla logiikalla. Niin mä ookaan vegaani! Mitä vittu? Mitä vittu? Olen siitä. Joo. Ei sekään hirveän hyvä tutkimus ollut. Se riippuu, se kyselytutkimus, mitä siinä kysytään. Eli kun tutkimuksesta puhutaan, jos sä kysyt tutkimuksessa, että onko sinulla hyvä olo, niin kuin karnivoren tutkimuksessa kysyttiin, tai tunnetko olesi terveemmäksi, niin se on aika huono tutkimus, koska se on aika subjektiivinen käsite. Me ei olla oman kehomme asiantuntijoita. Valitettavasti. Siinä Pavel opettaa, että mikä ero on heikon ja laadukkaan kyselytutkimuksen välillä. Siinä Pavel opettaa. Mutta kun sulta kysytään, että mitä sä oot tehnyt tai mitä sä oot syönyt, niin sä vastaat aika rehellisesti. Mitä mieltä on Destinystä, onko se based? No joissa asioissa ehdottomasti. Destinyssä mua ärsyttää enemmän se, että se on itkupilli. Joka kerta kun kritisoi sitä, niin se on 2 vuotta jumissa.
joskus back in the days mä seurasin hirveän paljon niin kuin YouTube-politiikkaa. Niin kuin tosi paljon. Että se oli ihan, joskus kun mä olin parikymppinen, mä tein sitä jatkuvasti. Että se oli mun päivän perusaktiviteetti oli seurata YouTube-politiikkaa. Mä en enää tänä päivänä oikein tykkää kenestäkään niin paljon kuin mitä mä tykkäsin silloin, koska kaikista on tullut vähän persenreikiä. Siinä voi olla semmoinen, että on tiettyjä ruokia, mitä me vähän hävetään. Vähän niin kuin sokeri. No en mä nyt näin paljon ole syönyt. Mutta... Mä en oikeasti muista mun viime viikon ruokia. Mä en oikeasti. Siinä tuli Jerry suuri kusetus. Se ei muista sen viime viikon ruokia. Se voi olla totta, että Jerry ei muista yksityiskohtaisesti sen viime viikon ruokia. Mutta Jerry, joka on niin tarkka makroista ja mikroista sen ruuissa, vaikka se ei tietäisi, mitä se on syönyt tarkalleen ottaa viikko sitten, se silti tietää, miten se on syönyt viikko sitten. Että niinku, mä uskon, että kukaan pystyy ottaa tosissaan sitä, että Jerry muka ei olisi kärryillä siitä, mitä se on syönyt. Mä uskon, että kukaan ottaa sitä tosissaan. Edes Jerryn omat seuraajat. Koska se on se, minkä takia Jerry seurataan. Koska se on tarkka terveydestä ja ruokavaliosta. En muista. Jos muut kysytään, että kuinka kertaa mä syön vaikka hampurilaisen kuukaudessa tai vuodessa, niin mulle ei oikeasti hajuakaan. Pavel laittoi mulle just viestin enjoy. Mut se, että sinä, jälleen kerran tämä on, mitä näissä liveissä on puhuttu, vaikka sinä et jotain ymmärrä tai sinä et samaistu, niin sen takia siinä on... Miten ei voi muistaa, mitä on syönyt? Siis en mäkään muista yksityiskohtaisesti, mitä mä oon syönyt, mutta mä oon silti tietoinen siitä, että miten mä syön yleisesti ottaen. Jos mut kysytään, että kirjoita tähän mulle viikon ruokapäiväkirjaa, että mitä sä syöt keskimäärin viikon aikana, ei mulla mitään ongelmia vastata siihen. Ja mä väitän, että valtaosa ihmisistä on hyvin sama hyvin sama tilanne. Yli 200 000 osallistujaa. Miksi on kiinnostaa Jerryn elämän mielipiteet niin paljon? Koska mä olen sydämeltäni kuin aarteen etsiä sen takia. Ja jos multa kysyt... Olli taas puu paskaa täällä muista. Siis totta, mä harrastan aktiivista somekiusaamista parhaillaan. Tänne, Pavel, mitä sä oot syönyt? Vaikka viime kuukauden aikana, kuinka usein olet syönyt... Mielipide Matt Walsh, natsi, en tykkää. Vaikka edamame, kuinka usein olet syönyt kauratuotteita. Kyllä mä aika hyvin pystyn sanomaan. Mulla on sama, mä muistan. Mä kyllä on aika varma, mä pystyn varmaan 90% varmuudessa nimeämään mun koko viime viikon ruuat. Niin kuin tässä kohtaa, Jerry, joka on se tunnettu terveysinfluenssari täällä, sanoo, että en mä muista, mitä mä oon syönyt viikko sitten. Ja sitten nämä kaksi muuta... jotka ei ole terveysinfluenssereja, on sille, kyllä mä muistan. Nyt Jerry joutuu niin sanotusti puun ja kuoren väliin. Miten minä voin olla terveysinfluenssari, jos en edes tiedä, mitä minä syön? Kaikki. Se on aika hyvä muisti. Tosi hyvä muisti. Saattaa myös johtua siitä osin, että mä syön aika paljon samantyyppisiä ruokia. Että mä syön niin kuin joka päivä siis saman päivän. Olli hankki elämää. Tyypillä mitään muuta tekemistä, kun puhuu muista paskaa somessa. Mul on Antsa paljon muutakin tekemistä. Antsa, mä todistan sulle. Mä voin todistaa, että mulla on paljon, paljon muutakin tekemistä. Onko Jerrystä puhuminen sun identiteetti? Puhu itsestäsi välillä. Miksi mä puhuisin itsestäni? Mä en ole niin kiinnostavaa, että mun pitäisi puhua koko ajan itsestäni. Niin kuin siinä on mun ja Jerryn merkittävä ero. En mä pidän itteeni normaalina ihmisenä. Mä pidän poliittista ja yhteiskunnallista diskurssia paljon itteeni kiinnostavampana asiana. Sen takia mä puhun siitä. Sen takia mä en puhu itsestäni niin paljon. Eikö Vassari syytetä ihmistä, syytti raiskauksesta ja poisti nyt sen videon? Tämä keissi syytti raiskaajaksi ihmistä, joka ei ole saanut syytettä. Kyllä, tämä tapahtui. Ja mä voin sanoa, että tämän asian suhteen mä en ole pitämässä ylpeitä Vassaria kädestä. Se on toimintaa, mitä mä en arvosta ja mitä mä en kannata. Mut for real, se ei liity tähän hetkeen millään tapaa. Mitä yleensä syöt aamulla, päivällä ja illalla? Yleensä mä en syö aamulla mitään. Mä välttämättä syön myöskään päivällä, mitä mä yleensä syön illalla. Ja silloin mä syön sitä ruokaa, mitä sattuu olemaan. Ja sit kun mä syön ketipinoria, mä syön sitä lisää. En ketipinoria.
vaan mä syön lisää sitä, mitä mä oon syönyt aikaisemmin, ja sit mä syön jotain paskaa, mitä mulla sattuu löytyy. Eiku kysyin, onko vai ei, onko mitä vai ei. Mä ajattelin, että se oli retorinen kysymys. Onko tutkimuslive ohi? Ei, Pavel. Hyppää YouTuben puolelle. YouTuben puolella on striimi päällä kans. Jatketaan. Sen, koska mä teen ison määrän samaa ruokaa aina. Toki. Onhan ihmisiä, ketkä... No on itsekin semmoinen, että mä syön tosi paljon samoja ruokia. Mulla on hyvin samankaltainen ruokavalio aina, mutta... Niin, no niin, nyt Jerry sanoo nimenomaan, että itse asiassa mä syön aina kans samoja ruokia, että mulla on hyvin, hyvin jatkuva ruokavalio. Niin, no minkä takia sä sitten väitit vastaan? Sitten on ihmisiä, ketkä käy lounasravintoloissa päivittäin. Niitä on tosi paljon. Niin. Se on totta, että käy ihmisiä päivittäin lounasravintoloissa, mutta sekä ei poista sitä, että lounasravintoloissakin on hyvin samanlaiset ruuat. Jos ihminen käy lounasravintolassa joka päivä, vaikka lounastauolla, lounasravintolalla tuppaa olemaan tietty tarjonta. Se on totta, että jotkut ihmiset käy päivittäin. Tosiasia silti on se, että äärimmäisen suuri valtaosa ihmisistä ei käy päivittäin lounasravintoloissa. Onko Jerry sun identiteetti? Ei. Jos olisi Jerry tehnyt, mitä Vassari teki, niin olisi kyllä lähtenyt teiltä vitunmoiset canceloinnit. Ihan mahdollista. Ihan mahdollista. Voi olla, että mä oon jokseenkin puolueellinen, kun mä tunnen ihmisen. Se on ihan totta. Mut voit uskoa, you know, että tää on asia, mistä mä olen antanut niin sanotusti aika vakavat 5 senttiä kuitenkin. Että joo. Kyllä muista, mitä sä oot syönyt. Edes viikolta, Kateri. Mä oon koulustöissä, niin mä syön joka päivä kouluruuan, joka on aina eri ruoka. Niin kyllä mä niinku muistan silti aika hyvin, että mitä meillä on. Mitä sä oot viime keskiviikko koulussa? En mitään, kun mä olin silloin syyslomalla. Strike. Huomaa, että siinä ei kysytty, että mitä syöt tiettynä päivänä, vaan mikä on se keskiarvo, mitä sä syöt. Se on meidän ruoka. Nimenomaan. Mikä on se ruokavalio, millä sä elät? Millä tyylillä sä syöt? Millä tavalla sä syöt? Mikä on sun perusruokaa? Valio pysyy aika samana. Oltiin me syyslomalla tai oltiin me joululomalla tai missä vaan. Mutta sä et vastannut mun kysymykseen, että okei, että tämä kyselylomake siis ei ollut tästä tutkimuksesta. Vai oliko? Ei. Miksi sitten esimerkiksi toi Sean Baker, ja säkin tykkäsit siitä storista ja jaoit sen, että siinä nähtiin lasagne ja sandwich punaisena lihana. Niin jos ei ole... Olisiko Olli Rehn sellainen presidentti, joka on vasempi puoli kansasta kelpuuttaessa silleen kävisi? Totta kai. On hyvä huomata, että Sauli Niinistö, joka meillä on ollut 8 vuotta kohta presidenttinä, on aivan täysin kaikkien kelpuuttama. Se on oikeistolainen ihminen. Suomen valtiomallissa presidentillä ei ole sitä parlamentaarista kansanedustajan virkaana olemassa, missä ihmisen oikeistolaisuudella olisi niin paljon merkitystä. Että ne on enemmänkin periaatekysymykset ja ulko- ja turvallisuuspolitiikkaan liittyvät huolet, mitä mietitään. Sauli Niinistö on hoitanut sen duunin ihan hyvin. En mä usko, että kovin monella vasemmistolaisella Sauli Niinistön tavasta tehdä töitä ihan hirveän paljon kritisoitavaa. Olet siitä kyselytutkimuksesta, niin miksi te nostatte sen esille? Mä itse sanoin mun videolla, koska mä olin itse epävarma siitä vielä sen todenperäisyydestä koko homman, niin mä sanoin, että ilmeisesti. Mä en ole siitä ihan varma. Mä olisin muuten lisännyt sen tuohon videoon aika varmasti. Voi olla, että se on täysin... Kyllä mä uskon, että se on ihan täysin totta. Onko sun siihen sanottavaa? No, toi Jerry, no mitä söit viime viikolla? No nimeä yksi naisjalkapalloilla, niin lapsen argumentti, niin kuin mikä pointti. Niin siis niin kuin toi mitä Ester sanoi, että hei my guy, että jos sä et kykene itse kertomaan, mitä ruokaa sä oot syönyt viikko sitten, niin minkä takia sä kyselet muilta, että nimeä 5 jalkapallopelaajaa. Niin kuin ihan oikeasti. Niin kuin Jerry itse tässä on silleen, niin kuin tein mäkään muista. Niin kuin, no kuitenkin puhutaan ruokavaliosta, joka on Jerrylle selkeästi se kaikista tärkein asia niin kuin terveyteen liittyen. Ruokavalio on se, mistä Jerry puhuu kaikista eniten. Mutta siitä huolimatta se ei muista, mitä vittua se on itse syönyt. Ja sitten kun Ester on silleen, mä tykkään katsoa naisten jalkapalloa. No nimeä sitten 5 naisjalkapalloilijaa. Okei.
Mun pitäisi nähdä se tutkimuslomake. En mä puhu mitään, mitä mä uskon verrattuna siihen, että mä seuraan jotain carnivore. Jos joku vegaani väittää mulle, että tässä on lomake. Hän on ihan lääkäri. Joitakin lääkäreitä mä uskon aika hyvin, joitakin mä vähän vähemmän. Tämä on niin Jerryn kommentti, niin klassista Jerryä. Hän on lääkäri. Mä uskon joitain lääkäreitä mä en usko. Sille jaa, okei, vittu, mitä sitten? Okei. Siis se on totta, mäkin uskon joskus lääkäreitä, joskus mä en usko. Joku lääkäri tulee sanoa mulle, että Hitler oli paskatyyppi, niin mä uskon sitä lääkäriä. Jos lääkäri tulee sanomaan, että Hitler oli hyvä tyyppi, niin silloin mä en usko sitä lääkäriä. Meillä on niinku lääkäreitä vaikka mihin jonoon. Niin meillä on lääkäreitä, meillä on Subutex niinku keissi. Meillä on kaikenlaisia, niinku, missä me voidaan jakaa verimielipiteitä. Mut mä voin sanoa sulle, että miksi mä oon 99,9% varma, että sä et lukenut tutkimusta, mutta sä et uskalla hyvä sanoa tavalla sitä, koska se pistää sut aika pahaa jamaa. Koska sä, en mä tiedä. Ei sun välttämättä tarvii aina lukea koko tutkimusta. Ainoa mitä mä toivoisin, mitä Pavel olisi tehnyt eri tavalla, että Pavel olisi sanonut vaan suoraan, että miksi sä et voi vaan myöntää, että sä et ole lukenut sitä tutkimusta. Niin kuin Pavel teki erittäin hyvää työtä koko tämän paskan ajan, mutta niin kuin jälleen se, mitä mä toivon Pavelilta edelleen jatkossa tulevaisuudessa, on, että vähän enemmän vielä aggressiivinen. Vähän enemmän aggressiivinen. Että sä voisit ottaa kantaa siihen. Eikö sä ole samaa mieltä? Sun ei tarvitse periaatteessa. Sä voit katsoa vaikka 3 syvää sivua sieltä. Eihän kaikilla olisi käyttöoikeuksia, että sä pääset katsomaan niitä. Kysymys. Pitääkö sitten muistaa 5 naisjalkapalloilijan pelaajan nimetä ne toiselle, jotta oikeasti katsoo naisten jalkapalloa? Se oli. Miksi siis Reenillä niin pieni kannatus? Justi se sellainen ukko, joka lisäisi polarisaatiota, olisi hyvä. Siis toki joo, voidaan ajatella, että joku, joka ei lisäisi polarisaatiota, olisi hyvä, mutta niin kuin, minkä takia Olli Rehn ei lisäisi polarisaatiota? Minkä takia se ei olisi mukana siinä? Se on pankin johtaja, se on pankkiiri, se on se, mistä Comteatteri laulo 40-50-luvulla. Pankin johtaja Jääskeläinen. Että niin kuin, totta kai pankin johtaja ei ole niin kuin, se, joka kaikista lähimpänä Suomen kansaa. Eikä presidentiksi kannata valita mieluusti sellainen, jolla on sitä ulkopoliittista ja niin kuin, turvallisuuspoliittista kokemusta. Ja niin kuin, minkä lisäksi tehty pitkä historia politiikassa toimimisesta. Että en mä tiedä, minkä takia Olli Rehn olisi pätevä siihen hommaan. Että jos mietitään, että kumpi on oikeistolaisempi, Rehn vai Stubbi, niin Stubbi on kokoomuslainen kuitenkin. Mutta Olli Rehn on pankinjohtaja. Että eikö me voida todeta, että ne on aika lailla molemmat yhtä oikeistolaisia. Niin kuin Pekka Haavisto on tosiasiassa, niin kuin Pekka Haavisto löytyy lähimpää keskustaa näistä 3. Varmaan kaikista muistakin ehdokkaista. Pekka Haavisto varmaan lähimpänä keskustaa. Sieltä se tuli. Ei tarvitse lukea kokonaan. Näin otsikon otin kantaa. Ilmaiseksi ei paljon tuosta tutkimuksesta näe. Niin. Jussi Halla-aho mamujen loppu. Niin, no siis, jos haluaa pettää itseään, niin ajatellaan, että Jussi Halla-aho on mitään chanssiä voittaa presidentin vaalit. Niin joo, toki. Paitsi sekin surullinen tosiasia, että vaikka Halla-ahosta tulisi presidentti, se ei voisi estää maahanmuuttajien tulemista Suomeen. Tai pilata maahanmuuttajien elämää kuitenkaan. Tämä oli retorinen kysymys. Miten tämä liittyy siihen? Siis mun mielestä ne on aika kaksi saman. Nytkö mietitään jo strategioita TikTok-väittelylle? Anteeksi, miksi ei? Minkä takia väittelyssä ei pitäisi miettiä strategiaa? Peksin alholi sekoilujen jälkeen ei pressaksi, kiitos. Anteeksi, minkä sekoilujen? Se, että Pekka Haavisto halusi saada suomalaisia lapsia turvaan Suomeen väkivaltaiselta pakolaisleiriltä, missä ei ole pääsyä lääkkeisiin, veteen eikä ruokaa. Meinaatko sitä, kun yksi ihminen tekee kaikkensa, että saa pelastettua suomalaisia lapsia? Kaltaista niin kuin tilanne. Mun pointti on, että sä voit tietää tarpeeksi kontekstia, että sä voit ottaa kantaa johonkin asiaan lukematta sitä koko juttua. Mä epäin, Pavel, säkään et ole lukenut kannesta kanteen. Luin. Miten mä voin luottaa suun?
Jerry, sä et ole siinä asemassa kysymään, että miten mä voin luottaa suhun. Koska sä oot ollut jatkuvasti väärässä sen tutkimuksen suhteen. Sä et voi olla se, joka kysyy Pavelille, että miten mä voin luottaa suhun, kun sä oot antanut koko ajan olettaa, että sä tunnet tämän tutkimuksen niin hyvin, että sulla on varaa nostaa kritiikki. Sulla ei ole varaa arvioida sitä, että onko puhuks Pavel totta, jos Pavel on teistä kanssa selkeästi enemmän kärryillä siitä, mitä siinä tutkimuksessa sanottiin. Vittu. Haavisto rikkoi kuitenkin lakia sooloili. Rikkoiko se lakia? Onko Haavisto saanut syytteen? Onko Haavisto saanut tuomion? Rikkoiko se lakia? Tuli terroristi äitä ja kanssa. Kuinka monta Al-Holin terroristia Suomessa on? Kuinka moni on tehnyt terroriskun? Kuinka moni niistä on todistetusti terroristeja? Ei ollut vaan Suomi, vaan muut Pohjoismaat toivovat heidän kansalaiset pois siellä terroristialueelta. Ja mitä Pekka Haavisto sanoi? Hänelle on kaikista tärkeintä, että Suomeen saadaan nimenomaan nämä lapset ennen kaikkea. Haavisto sanoi, että nämä lapsilla on enemmän merkitystä kuin näillä mutseilla. Ihanne olisi tuoda mutsit kanssa, mutta jos siihen ei pystytä, niin ainakin ne lapset. Oot sekin varmasti syyllistynyt samaan. Syyllistynyt mihin? Haavisto toimi ulkoasian hallintolakia vastaan. Onko se saanut tuomion? 99% varma, että se voi olla. Vaikka sulla on se, niin eihän mä voi sitä luottaa. Ehkä Pavel voi nimetä sulle. En mä lähde sitä epäilemään, jos saat siihen kantaa. Sullakin on joku mielipide siitä. Mulla on se. Mulla tuli niinku, tiedätkö, mä voin kertoa sulle, miksi et sä oo. Mä oon aika varma, että sä et ole lukenut sitä, koska se piti ostaa. Kyllä. Al-Hol, Pekka, Antonio Linnanjuhlissa on vihreä ainoat, mitä sitä vastaan käytetään naurattavaa. Nimenomaan, niin kuin, ei Pekka Haavistoa kohtaan niin kuin, ole mitään oikeaa kritiikki, minkä takia se ei olisi hyvä presidentti. Ja ylipäätään nämä tuppaa ole samoja ihmisiä, jotka hyväksyy se, että Sebastian Tynkkysellä on musta aviomies. Se on maksumuodin takana. Niin on. Ei ollut kyllä mitään älyttömän kallis. Ostitko? Kukaan pressaehdokkaasta ei ole omasta mielestä sopiva. Kukaan ei ole koko kansan johtaa niin kuin Sale. Okei, jos identiteettipolitiikka on se, millä sä tykkäät valita sun ehdokkaat, äänestettävät, niin hyvä on. Mutta hyvä huomata, että presidentti Sauli Niinistö on koko kansan presidentti sen takia, koska se on vanha mies, se näyttää isoisältä ja se on ollut 8 vuotta presidenttinä. Mitä väliä sillä on, oliko tuomiota vai ei? No se on aika vaikea todistaa rikos, jos sulla ei ole näyttää tuomiota, minkä Pekka Haavisto on saanut. Että sehän nyt on niinku se ikävä kyllä tosiasia, että Pekka Haavisto ei ole tuomittu mistään. Ainoa mitä me tiedetään, että se periaate syistä, koska se välittää lasten terveydestä. Se pelasti lapsia Suomeen. Laittoi siinä oman uransa likoon. Oli valmis romuttamaan oman poliittisen uransa sen takia, että saa pelastettua lapsia. Niin kuin se, että teidän paras argumentti Pekka Haavistoa vastaan on se, että Pekka Haavisto rikkoi lakia pelastaessaan lapsia. Että se on oikeastaan paras argumentti Haavistoa vastaan. Kiitos teille, jotka nostitte Al-Holiin muutama kuukausi jatkuvasti esiin. Mä luin kaiken, mitä Al-Holiin liittyy. Mä luin kaiken. Ja sen jälkeen me joudun jopa toteamaan, että okei, että jollain tasolla me jopa arvosta Pekka Haavistoa siinä, että se pystyy toteamaan, että sille on tärkeämpää pelastaa niitä lapsia, kuin ylläpitää sen poliittista imagoa. Että kuinka monella poliitikolla on kyky sanoa samaa? Että on laittanut jonkun muun edun omansa edelle. Kuin moni muu poliitikko voi sanoa? Ja kuin monella poliitikolla on noin selvää näyttöä siitä? Kahdeksan tarkoitin. On siis 8 vuotta, joo, 8 vuotta, ainoastaan 2 kautta voi olla presidentti. Ei kun 12. Suomessa presidenttikausi on 6 vuotta, eli 12 vuotta. Joo, okei, okay, sorry, nyt mä...
Mä menin hyvin sekaisin nyt. Mä seuraan sen verran ahkerasti Jenkkien presidenttimittelöitä samalla. Joo. Jenkeissä presidentti voi olla 8 vuotta, Suomessa 12 vuotta. Joo. Okei, jatketaan. Saulista pitää niin oikeasta kuin vasemmista tehtäänomistajat sekä duunari. Ensinnäkin mä oon duunariperheestä. Mä oon hyvin, hyvin duunariperheestä. Ja mun perhe ei tykkää Sauli Niinistöstä. Mutta me pystytään hyväksymään Sauli Niinistö presidentin työssä. En mä tykkää Sauli Niinistöstä. Sauli Niinistö ei ole mun poliittinen ideologinen kumppani. En mä tykkää siitä. Mä en kerro, koska mä en kerro luiks mä sitä. Paljonko se maksoi? Mielenkiintoista. Ei se ollut $35. Okay. Mitä se on? En mä tiedä. Se oli halvempi. Mä luin sen ja mä myös katsoin, koska mä olin sellainen, että mistä tää niinku kyselylomake on. Et mä yritin katsoa niitä liitteitä, mitä siinä tutkimuslomakkeella on. Itse ei siinä ollut. Häikäs. Siis toi heijastaa. Sori. Siinä ei ollut mitään sellaista. Ja siksi mä olin heti sillä, okei, perus Sean Baker-juttua ja siis Jerry, sinä terveysvaikuttajana, mä jät lankaa näihin, koska se sopii sun ima, niin kuin tähän, mitä se liha on hyvä. Pressa Sauli ja kansanedustaja Sauli on kaksi eri ihmistä, kyllä. Se on totta. Tämän takia presidentti on helpompi hyväksyä kuin kansanedustaja, koska presidentti tekee Suomen ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa. Sen takia presidentit Suomessa on kohtalaisen pidettyjä, vaikka ne olisivat ideologisia vastustajia. Tämän takia mä en sanonut heti ensimmäiseltä perstuntumalta, että Halla-aho olisi huono presidentti. Nyt kun sen esiintymisiin näkee, niin se olisi huono presidentti ehdottomasti. Mutta niinku just se, että presidentille tärkeintä on tehdä presidentin työ, ei se, että minne se istahtaa poliittisen janan suhteen. Hyvä. Hän lisää kahvia. Tutkimukset paha. Jerry sitä, Jerry tätä. Me ei puhuta itse siitä. Sä et edelleenkään puhu siitä, että oliko se sun mielestä, se oli sun mielestä siis hyvä tutkimus. Tämä oli hyvä tutkimus. Kö? Mun mielestä sen mukaan, mitä minä en näe moitteita, mihin minä osaan sanoa. Ja sehän on vain yksi tutkimus monista. Ja niin kuin siinä tutkimuksen lopussa sanottiin, että tämä tutkimustulos on... Sanopa tohon liittyen, että... Että Jerry on koko ajan silleen valittaa siitä, että Pavel kritisoi nimenomaan sitä, vaikka Pavel kritisoi paljon enemmän sitä, että miten Jerry suhtautuu tähän asiaan. Että Jerry valehtelee tästä, tai vähintäänkin johdattaa tarkoituksella harhaan. Mutta se, kun Jerry sanoo Pavelille, että Jerry sitä, Jerry tätä, se on taas nimenomaan suoraan Pavelin persoonan kritisoimista. Se, että Jerry esittää jatkuvasti, että Pavel on epäreilu ja epäasiallinen, se on suoraan Pavelin persoonan kritisoimista. Eli just sitä, mistä Jerry syyttää Pavelia. Mä huomauttaisin tällaisen. Kenen kanssa tämä puhuu? Mä puhun kahden eri chatin kanssa. Samassa linjassa muiden kanssa. Ja tällä hetkellä sanotaankin, että meillä on riittävästi tutkimustietoa, että me voidaan sanoa, että punainen liha ja prosessoitu liha, niissä löytyy korrelaatioita diabetekseen esimerkiksi. Eikö parempi olisi sitten, että seurattaisiin näitä karnivoreja? Eikö näille pitäisi kehittyä diabetes sitten kaikille? Koska ne käyttää valtavat. Olisipa kyllä mielenkiintoista ajatella, jos pääsisi joskus Jerryn kanssa puhumaan siinä mielenterveysasioista. Mähän eka kertaa, kun mä puhuin Jerryn kanssa, me puhuttiin mielenterveydestä muun muassa. Ja ei se ole mielenkiintoista. Jerryn kanssa keskustelu on pään hakkaamista seinään, kuten tässäkin huomaa. Sen takia mulla ei ole enää ollut kiinnostusta jutella Jerryn kanssa. Me ollaan 2 vai 3 kertaa juteltu. En mä niinku vähän nostan hattua. Niinku se, että Pavel lähtee tästä puhumaan, on ymmärrettävää, koska tässä puhutaan yksittäisestä asiasta, jonka Pavel tuntee erityisen hyvin, missä Jerry esittää, että se tietää itse asiassa asian paremmin. Tämä on oikein aika lähteä juttelemaan Jerryn kanssa. Jos mä juttelisin vielä Jerryn kanssa, mä tarvitsisin tosi hyvän syyn sille. Että en mä niinku enää lähtisi sen kanssa vääntää turhan päiväisesti mistään. Niin kuin lähtee keskustelemaan. Ehdottomasti, jos mulla tulee jotain erityisen hyvää TikTokissa vastaan, niin sitten mä tartun siihen.
Mutta niinku, en enää lähde kuluttamaan mun energiaa aivosoluja sen, että mä 2 tuntia yritän selittää sille jotain. Ja se vastaa vaan, en mä tiedä. Jerrymiestä masennus ei ole sairas, paitsi jos se on tosi vakava. Joo, eikä se ole silloin myöskään jerrymiestä oikein sairas, koska jerry ei myöskään uskoa, että ihminen olisi masentunut ihan vaan sen takia, että sillä on masennus, vaan se pitäisi johtua jostain muusta. Kuten siitä, että ei ole käynyt tarpeeksi metsässä, tai jos syönyt tarpeeksi paljon jotain peuranlihaa tai sisäelimiä. Määrät lihaa. Pelkästään. No niillä pitäisi olla suurempi siis. Pää se on munan muotoinen, by the way, kyllä. Mikä tässä debatoinnissa ei olisi turhanpäiväistä nimenomaan. Ainoa vaan, että tämä väittely ei ole turhanpäiväinen, koska tässä näkyy hyvin selvästi, että Jerry nimenomaan tarkoituksella johdattaa se seuraajia harhaan. Että tämä ei ole turha väittely. Niillä pitäisi olla suurempi, ei kaikille. Eihän riski tarkoita, että sulle tulee. Se, että sä ajat auto, ei tarkoita, että sä ajat kolarin. Se on vaan riski. Okei. Okay. Mutta eikö Jerry joskus sanonut sitä, että hän ymmärtää, mitä masennus... Jerry on sanonut, että hänellä oli masennus, hän meni sen takia terapiaan, mutta Jerryllä terapia ei vissiin auttanut, vaan että se vaan korjasi itse sen elämän ja sitten parantui masennuksesta. Okei. Aika usein, jos karnivore syö pelkkää lihaa, niin se kääntyy se homma. Se on aika jännä, eikö se on? Mikä kääntyy? Mutta eikö tuossa puhuttu punaisesta lihasta? Joo. Joo, niin nyt kysymys, eikö niitä karnivoret syö esimerkiksi silti kananmunaa ja kaikkea tällaista? Joo, siis kaikkea eläinperäistä niin. Voi olla. Jotkut sallii maidonkin. Kyllähän ne voi silti suhteessa syödä suht vähän punaista lihaa, vaikka ne söisikin vaikka toki. Se on hyvä välipointti. Se on hyvä välipointti. Polttaminen ei ole hyväksi, tiedän. 30 vuotta vaikaa lääkäresilienttiä masennusta taustalla. Silti uskon, että Jero on oikeassa. Okei, ehkä se on tullut siitä, että sä oot ollut 30 vuotta masentunut. Siis onko jotain uutta käynyt Jerry ja Pavelin välillä tuon tutkimusotun jälkeen? No ei varmaan nyt muuta kuin tämä väittely nimenomaan. Tuntuu, että Olli on jotenkin sekaisin. Vittu kun tietäisitkin, kuin sekaisin. Vittu kun tietäisitkin. Te ette kukaan teistä ei tiedä. Minttu ainoastaan tietää. Ei ihme, että Minttu nukkuu edelleen. Ei nuku. Onko mä huutanut liikaa? Okei. Miksi sitten poltat? Sen takia, koska mä saan nikotiinia. Sulla on oikeus vittuilla sairauksista. Jerry sentään yrittää auttaa. Kyllä, mulla on 100% oikeus vittuilla sairauksista. Paljon kananmunaa tai sitten toki, kanaa varmaankin, joo. Eikä kaikki karnivoret syö miestä, niin terveellisesti ne voi syödä tosi paljon prosessoitua ja niin. Possua. Mä en itse söisi. Semmoinen Sean Bakerimäinen, niin se on ihan älyttö. Vanamolta terkkuja. Sä kuulostat aika väsyneeltä. Heräsit sä just? Joo. Okei. Okay. Hyvää huomenta. Tämä kallista, ei kukaan siihen pysty steikkeä vetämään joka päivä. Mutta pystytkö sä Jerry ite niin... Hommaa apua. Joo, älä huoli. Haatko töitä tällä hetkellä? No eikö tällä hetkellä mä pidän live ja striimiä. Tällä hetkellä mä en. Voinko mä auttaa jotenkin? Voit ostaa mun kirjan. Sä olet jossain F-diagnoosilukossa, missä ne on sun pääasiallinen persoona. Uskomaan sen, että punainen liha itsessään voisi aiheuttaa diabetesriskiä. En mä usko siihen ollenkaan. En mä usko ollenkaan siihen. Eli onko silloin väliä edes sillä tutkimuksella, että kuinka laaja se on tai kuinka kattavasti se on tehty, jos sun lähtöolettamus on se, että sä et usko? Toki se vaikuttaa siihen. Toki jokainen meistä etsii tutkimuksia, mitkä puoltaa omaa. Tämä on niin paljon puhuva. Toki jokainen meistä etsii tutkimuksia, jotka puoltaa meidän näkemystä. Tämä niin kuin, tämä on vain ja ainoastaan kertoo Jerrystä hyvin paljon. Mä en ole ikinä etsinyt tutkimuksia ajatuksella, että toivottavasti tämä todistaa sen, mitä mä ajattelen. Mä etin tutkimuksia ajatuksella, että kun mä luen tämän tutkimuksen, niin sit mä tiedän enemmän, mä tiedän paremmin. Siinä missä Jerry metsästää tutkimuksia, ajatellen, että todistaisiko tämä tutkimus mun keissiin. Ei etsi. En etsi sellaista. Okei, no en mä sano etsi. Se oli mun moka. Oot armias, kun muilla sattuisi tällaisia mokia, niin Jerry päästään siis ikinä irti. Toki kaikki me otetaan huomioon semmoisia tutkimuksia,
en mä kuulu ikinä, niin kuin, että ottaisitte hirveästi näitä, esimerkiksi sitä karnivore-tutkimus. Mä en ota kantaa näihin ruokavaliotutkimuksiin, koska ne ei kiinnosta mua ollenkaan, mutta niin kuin mitä tulee yhteiskunnallisiin asioihin, mä otan aina huomioon kaiken mahdollisen datan, mitä mä löydän. Sen takia mä tykkään lukea meta-analyysejä ennen kaikkea, koska meta-analyyseistä näkee, että mikä on lopullinen konsensus, kun ollaan tutkittu 70 tutkimusta, kun niitä ollaan lähdetty analysoimaan. Sen takia mä tykkään meta-analyyseistä niin paljon, enkä yksittäisistä tutkimuksista, koska kyllä yksittäinen tutkimus voi todistaa sun olevan oikeassa, mutta jos ajatellaan, että mitä valtaosa tutkimuksista osoittaa, niin siinä kohtaa se yksi tutkimus alkaa käydä aika arvottomaksi. Sen takia mä kannatan meta-analyysejä niin paljon. Tämä on niin kuin mä sanoisin Jerrylle, että Jerry, älä toista tätä lausetta enää koskaan uudestaan. Ette te puhu niistä tietenkään. Te puhutte niistä, mitkä puoltaa teidän. Herranen aika, mä oon puhunut hyvin paljon tutkimuksista, joissa osoitetaan, että maahanmuuttajat tekee eniten rikoksia ihmisryhmänä. Mä oon puhunut siitä hyvin paljon, vaikka mä en tykkää siitä, että ihmiset on rasisteja. Koska mä tykkään olla rehellinen ja niin kuin mennä ruohonjuuritasolle asioiden suhteen. Mielipidät tänne. Totta kai. Mä puhutaan kaikesta. Onhan valtavasti tutkimuksia myös. Väitätkö, että kunnon ruokavalio ja liikunta ei ole jotain, mitä psykologit ja terapeutit suosittelee? Mä en ole ikinä väittänyt niin. Mulle on jopa psykologit ja terapeutit suositellut hyvää ruokavaliota liikuntaa. Mutta aivan yhtä lailla kuin sulle, ensinnäkin mä teen, minkä takia terapeutit ja psykologit tässä nyt on se, niin kuin, okei, voidaan ajatella, että ne on alansa eksperttejä, niin ei puhuta tutkimuksesta sitten nimenomaan. Mutta mut tutkittu tietot luonnollisesti osoittaa, että liikunta ja ruokavalio edistää mielenterveyttä. Mutta sitten on tapauksia ehdottomasti, milloin hyvä ruokavalio ja liikunta ei edistä myöskään mielenterveyttä loppukädessä, koska ihminen vaan sairas. Niin silloin ihminen tarvii hoidolliseen sairauteen. Siis ostan sun kirjan, meinaatko rahallisesti vai mut miten ja mistä? Mun biosta löytyy linkki. Mikäs siinä, mitä Jerry sanoo, on sitten pielessä? Nimenomaan just se, että mielenterveydelliset sairaudet ei parannu ruokavaliolla liikunnalla. Ne ei parannu ruokavaliolla liikunnalla. Niistä voi olla hyötyä, mutta sä et pysty itseäsi pelastamaan sillä, että sä syöt hyvin ja sillä, että sä liikut. Ne ei paranna sua, ne ei pelasta sua. Se on hyvä olla terveellinen, vaikka olisi kuin mielisairas, mutta se ei pelasta sua. Tallentuuko tämä live YouTubeen? Kyllä. Sinä et vaan ole parantunut omiasi. Bitch, please. Vittu, kun tietäisitkin, miten terveellisesti mä oon elänyt back in the days. 2018, kun mä olin niin vitun sekaisin, niin kuin enemmän sekaisin kuin mitä mä oon koskaan ollut. Jumalauta, että mä elin terveellisesti silloin myös. Mä liikuin helvetin paljon, söin hyvin terveellisesti. Sali kulki, lihasmassa kasvo. Mä olin silloin myös hoikassa kunnossa. Mä söin hyvin ja terveellisesti. Jumalauta, mä olin silti vitun sekaisin. Tänä päivänä mä syön epäterveellisesti ja liikun vähemmän. Mä voin silti paremmin. Sitten passivoidut. Kierre jatkuu. Ei. Älä huutele mulle sieltä sun 30 vuoden masennuksen läpi. Jos sä oot masentunut 30 vuoden läpi, ja sä et ole onnistunut sun elämää pelastamaan vieläkään ruokavaliolla liikunnalla, voisiko olla, että se sun masennus johtuu jostain muusta kuin ruokavalion ja liikunnan puutteesta? Niin kuin voisiko olla? Jos sä et 30 vuodessa ole kerännyt asiaa vielä parantamaan. Outo juttu. Siis tää on ihan normi. Totta kai ihminen puhuu niistä asioista, mitkä puoltaa sen. Mä oon ollut irti masennuksesta vuosia. Hei, tsemppiä. Ei kun hyvä kuulla. Mikä siihen auttoi? Söit sä enemmän hedelmiä vai sisäelimiä? Kumpi sut pelasti? Vai lopetit sä viinalla läträämisen? No omia mielipiteitä. Totta kai. Miksei? Niin, mutta kun sä et, jos sinä kritisoit tutkimustietoa,
niin sun on oltava ymmärrystä, mitä siinä kritisoit. Ja tässä sä et, se on vähän sama kuin sä kritisoit kirjaa ja sä oot lukenut vaan sen kannen. Okei. Okay. Eli musta tuntuu... Se ei auttaa omakuvan parantaminen eikä tommonen vertailu muiden ongelmiin. Kuka vittu on sanonut, että asiat paranee vertailemalla omia ongelmia muiden ongelmiin? Omakuvan parantaminen on jotain, mitä tehdään nimenomaan terapiassa. Niin kun sä terapiassa parannat sun omakuvaa, sä hankkiudut siellä eroon haitallisista toimintamalleista. Sä parannat sun kykyä pyörittää sun elämää. Kuka vittu on puhunut itsensä vertailusta muihin? Mitä eroa SDP:llä vasemmistoliitolla? Puolueohjelma. Aloitin viinalla läträämisen kuin keskisarja keski. Ja on ollut tosi hyvässä fyysisessä kunnossa ja halunnut vain jiittää itteni katolta. Ei auttanut, sano muuta. Sinä. Anteeksi, milloin? Milloin? Miten musta tuntuu, että sä oot edelleen masentunut? Sulla on niin negatiivissävytteinen sun puhetapa. Tai ehkä se on jotain, mikä KKT:lla voisit sen helpottaa iteltäs vielä. Välillä, että sä et niin kun säkin puhut tuossa, että tutkittu tieto sitä, tutkittu... Oh my god, Jeesus Kristus, että sä tarvit nyt paljon huomiota. Sulla on vaan negatiivinen tulkki päässä. Ei oo, mä oon positiivinen ihminen. Mä oon for real, mä oon kulta. Onks mä negatiivinen ihminen? Takerronko mä elämän negatiivisiin aspekteihin jatkuvasti? Mä oon hyvinkin positiivinen ihminen. Mä oon hyvin positiivinen ihminen. Mä en oo masentunut muun muassa myöskään. Jeesus Kristus. Niin kun, onko sulla nyt vielä jotain, mitä sä haluat kertoa? Mä niin kun koko ajan sultakin katkaisee. Miksi te jankkaa täällä kuukausia Jerrystä? Koska se on aktiivinen aihe, mistä mä puhun. Jerro on yhteiskunnallinen vaikuttaja. Mä puhun yhteiskunnallisesta vaikuttamisesta. Mulla on yhteiskuntakritiikkiä, yhteiskunnallista vaikuttamista. Kaikki koskettaa, mistä mä puhun. Täällä on mitään tekemistä negatiivisuuden kanssa. Tämä asia, mikä mua kiinnostaa. Yhteiskunta on yhtä kuin TikTok. Ootsä tietoinen, että TikTokissa on vittu miljardeja ihmisiä tänä päivänä? Ootsä tietoinen? Suomessa TikTokissa on vittu vähintään satoja tuhansia ihmisiä. Eli kun alat sä tosissaan nyt esittää, että TikTok ei ole millään tapaa relevantti paikka puhua yhteiskunnallisista asioista. Sitäkö sä nyt alat sanoa? Nyt en ole puhunut siitä, että bikini fitness YMS voi tulla jo vain syömishäiriödiagnoosiksi, koska ne on sosiaalisesti hyväksyttäviä esittelykelpoisia syömishäiriöitä. Joskus puhutaan fitnessistä. Fitness on kiinnostava aihe. Ja työelämässä on Suomessa miljoonia ihmisiä. Mihin vittu toi nyt liittyy? Oh, tuo jäbä jotain 50 hipova jamppaa, ei se tajua välttämättä. No, vois kuvitella, että tajuis, kun se pyörii TikTokissa itse. Tieto tätä. Sä et niin kuin ajattele itse yhtään. Sä annat jonkun muun ajatella. Jos tutkitaan joku tai tehdään joku tutkimus, niin se on niin. Onko se näin? En minä voi... Miten... On paljon isompiakin audiansseja kuin lasten pyllynpyörityspalvelut. Okei, mikä on suurempi, enemmän ihmisiä tavoittava audienssi Suomessa kuin TikTok? Kerro mulle. Missä mä pääsen tapaamaan, keskustelemaan ja väittelemään ihmisten kanssa niin paljon kuin TikTokissa? Missä? Mikä on toinen paikka, missä mä pystyn tästä enemmän? Kerro. Terapia, psykiatria, pseudotiedettä, jassoo. Vai niin? Kerro mulle se paikka, mä menen sinne heti. Politiikassa, työelämässä, kadulla, montako esimerkkiä haluat. Ymmärrät sä, että poliitikon työ on poliittista vaikuttamista politiikan sisältä. Näin ollen aktiivista yhteiskunnasta vaikuttamista ei voi tehdä puolueen rajojen ulkopuolelta. Näin ollen, jos ihminen, kuten minä, tahdon olla riippumaton, niin mä joudun tekemään sen politiikan, niin kuin päivittäispolitiikan ulkopuolella.
ja niin kuin, anteeksi, työelämässä, missä työelämässä sä kuvittelet, että mä pystyn olemaan näin aktiivisesti ihmisten äärellä kuunneltavana? Kerro mulle se työpaikka. Kerro mulle se työpaikka. Niin siis joudut vai yrität? Tää vittu sä selität. Tää vittu sä selität. Niin kuin mitä, mä menen Prisman kassalle ja jokaiselle asiakkaalle alan puhua, jokaiselle asiakkaalle mä puhun 20 sekuntia yhteiskunnasta. Sitäkö sä nyt meinaat? Et edes muista näitä sun kiihkopuheita, viimeinen lause. Joo, voi olla. Voi olla, kato, koska mä yritän tässä tehdä jotain oikeeta, mutta sä niin kuin jatkuvasti nyt häiritset mua. Niin voitko sä nyt vaan kertoa, että mikä on se työelämä, missä mä pystyn käymään tämmöistä samanlaista dialogia yhteiskunnasta asioista? Valheet ei jää meille, joo joo, voit sä vastata. Mikä on se työpaikka, mikä mun pitäisi löytää? Mikä tuo silmien nykyminen on? Neurologisia ongelmia? Kyllä, juuri näin. Ensimmäisellä osuutta oikeaan. En mä tiedä, onko se ongelma niinkään. Ehkä enemmänkin vaan piirre. Mä toimin aika globaalissa työssä itse 10 miljoonia asiakkaiden kanssa. Missä työpaikassa sä työskentelet 10 miljoonia asiakkaiden kanssa? Ja millainen yhteiskunnallinen vaikutus sulla on? Millaisia yhteiskunnallisia asioita sä käyt sun 10 miljoonia asiakkaiden kanssa? Mikä on tää työpaikka? Mikä on tää työpaikka? Jatketaan video, tuo on ärsyttävä tuo jääpä. Ai meinaatko? Meinaatko? Suunnittele työkseni satelliitteja, maanpuolustusta ja muuta sellaista. Ja mikä on se yhteiskunnan retoriikka, mitä sä käyt 10 miljoonia asiakkaiden edessä? Mikä on se retoriikka, mitä sä käyt sun 10 miljoonia asiakkaiden edessä? En osaa vieläkään sittenkään täällä, sorry, ehkä se on fine. Sanon vaan, että mua kuuntelee kerralla 10 000, sinua nyt 44. Ensinnäkin se ei ole, TikTok ei ole ainoa paikka, missä mä kuunnellaan nyt, minkä lisäksi se on totta. Sen takia mä oon fiksu ja teen TikTokkiin myös videoita, jotka pyörii miljoonien ihmisten näkyvillä. Kuten tästäkin klipistä, mä saatan hyvinkin napata sellaisen. Että mulla tulee katselukertoja TikTokissa kuukaudessa. Mä en tiedä, tällä tilillä mä nyt en ole tsekannut, mutta ennen kuin edellinen bannattiin, niin mulla tuli 1-1.5 miljoonaa katselukertaa per kuukausi. Et nyt tulee luonnollisesti vähän vähemmän, koska joutunut rakentamaan koko paskaa uudestaan. Mut silti. Mulla tulee yksittäisen video, mulla on enimmillä tullut katseluita yhteen videoon tällä tilillä joku vajaa 80 000 yhteen videoon. Nappikauppaa valitettavasti, mulla on mitä toi tarkoittaa. Onko sulla nyt vielä jotain, mitä sä haluat sanoa? Niin kun mä haluaisin saada nyt ihan oikeasti tän käytyy. Uskotko, että siinä oli oikeasti 80 000 eri ihmistä katsomassa? Sä varmaan ymmärrät, mitä katselukerta tarkoittaa. Se tarkoittaa sitä, että se on näkynyt 80 000 ihmiselle. Kerro lisää vakuuttelua, Jouko. Mä olen mukana rakentamassa näitä sun palveluita, jotta sulla on ääni. Ja mitä vittua sä sitten uliset siitä, että kun sä oot rakentanut näitä palveluita, niin sitä palveluita käytetään? Niin kuin mitä vittua? Mistä sä uliset? Mistä sä uliset? Mitä selkeitä puolueohjelman eroja SDP:n ja Vasemmistoliiton välillä? En mä itse asiassa tiedä tällä vaalikaudella, että mitä nyt on tullut. Voisi joku päivä katsoa.
Okei, no niin, nyt jatketaan. Nyt jatketaan, mulle ei, nyt enää, ei ole enää kärsivällisyyttä jatkaa tuota keskustelua. Varmaan jokainen ymmärtää, että minkä takia TikTok on tehokas alusta puhua. En mä uulisi, että tästä sunkin egotouhusta tulee mulle äyrä taskuun. Jatka vaan. Aa, eli tää olikin sulle vaade ainoastaan se, että kumpi meistä tekee enemmän rahaa. No siinä tapauksessa oot varmaan sinä. Mut niinku, koska mulle rahan tekeminen ei olekaan se kaikki kaikessa. Mulle nimenomaan se on se, että mikä on yhteiskunnalle merkitys. Aa, tää vähän on se, että mä en niin sanotusti ole ostettavissa. Se on yksi parhaita asioita, mitä mä pidän itsessäni. Nyt jatketaan. Minä voin päässäni kuvitella, mitä 216 000 sairaanhoitajaa niin kuin syö ja mikä se tutkimustulos on. Ei se ole asia, mitä mä voin kuvitella päässäni. Okei. Okay. Mun mielestä se on äärimmäisen hyvä, että näitä juttuja haastetaan. Se on todella hyvä. Jos olet asiantuntija. Ja totta kai se on hyvä haastaa yleisesti, mutta se, että minä lähtisin haastamaan vaikkapa jotain kvanttitietokoneen perusteellisia kaavoja, kun mä oon sellainen, että en mä ymmärrä siitä yhtään mitään. Eikä se tarkoita, että sinä et ymmärtänyt mitään, mutta sä et lukenut sitä. Siis ymmärsin jotain. Mä sen verran, että mä pystyn ottamaan siihen jotain kantaa, tuomaan sieltä mun mielestä aika niin kuin validin pointin esiin. Kaksikin validia pointtia. Voi olla, että joku kumoo ne, voi olla, että sä kumoot ne, mutta se on sitten mitä se on. Mähän sanoin, itse asiassa mä sanoin sen yksin tässä livessä ennen teitä, että kyllä varmasti on asioita, mitä mä Ylen katson tai on väärässä tai mitä ikinä. Se on hyvä, että Jerry myöntää olevansa väärässä silloin, kun kukaan ei sano sille, että sä oot 100% väärässä. Silloin Jerry sanoo, no se on mitä on. Mutta niin tässä kohtaa päästään tilanteeseen, että Jerry on silleen, kyllä mä varmaan oon jotain Ylen katsonut. Silleen, niinkö meinaat? Sun yleisin perustelu mille tahansa asialle, mitä sanot, on, että tää on vaan mun näkemys, että no, mä vaan uskon näin. Et meinaatko sä, että sä tosissaan ihan oikeasti Ylen katsoisit välillä? Silleen, kun tosiasia on se, että mistä Pavel puhuu tässä. Pavel puhuu tästä asiasta sen takia, koska se tietää tämän asian. Se tuntee tämän asian, se tuntee tämän tutkimuksen, se on lukenut tämän tutkimuksen. Sitten on Jerry, joka vaan tykkää ja aukoo päätä nimenomaan Pavelille ja ylipäätään kaikille vegaaneille. Ei kun anteeksi, onkin vaan nämä vegaanit. Jerry aukoo päätään ja Jerryn argumentit on aina tälläkin kertaa tasoa, että no mulla on mututuntuma, joka sanoo, että asia on näin. Ja sitten sen takia Pavel on silleen, niin no mulla on tämä tutkimus, mistä me nyt puhutaan, mistä sä esitit, että sä tiedät myös jotain. Sitten Jerry on silleen, no joo, ehkä saaton joskus Ylen katsoa vähän jotain. At for real. En mä niinku, ne on paljon fiksumpi ihmisiä kuin minä, että siellä toimii. Hyvää itsereflektiota. Se on hyvä, ja sen pitäisikin näkyä sisällössä. Itsereflektiota. Sä aina uhriudit, että mä kritisoin sua. Mutta niin kuin... Mä uhriutunut. Mä olin uhri. Sä sanoit mua foliohatuksi. Koska sä oot foliohattu. En mä uhriutunut. Jerry itse aina syyttelee ihmisiä uhriutumisesta, mutta jälleen kerran Jerry tekee sitä itse. Sanoit mua foliohatuksi, niin koska sä oot 100% foliohattu. Se on vähän niin kuin sanoisi rasisti rasistiksi. No sinä olet foliohattu. Minulle mitä sinä on foliohattu? Onko sun suosituin video saanut siis 80 000 näyttökertaa? En mä usko, että se on ihan 80 000 saanut. Mun mielestä se on 70 jotain. Mulla oli, mun vanhalla tilillä mulla oli jossain mulla oli yli 200 000. Mutta vanhalla tilillä mulla oli aika monta, mitkä oli kerännyt yli 100 000. Nyt mulla pyörii nimenomaan tonnista muutamaan tonniin semmoinen keskivertovideo. Mitä? Mikä on foliohattu? Foliohattu on semmoinen, minä en sano sinua foliohatuksi, vaan että sinä laitat foliohatun päähän. Eli tarkoittaa sitä, että ei uskota tieteeseen, ei uskota tutkimuksiin, vaan mennään mutulla ja jollain nettitiedolla. Eli kun sä sanot, että teillä ei ole omia ajatuksia, te uskotte vaan tieteeseen. Ja kun mä katson sitä, mistä sä puhut, niin kaikki sun pointsit, niin kuin 80% tulee jostain niin kuin Carnivore Insta-tililtä. Ne aina menee sinne. Niin kuin nytkin. Asetuksesta näkee siis sen unique viewers määrän. Mikä on unique viewers määrä? Onko se niin kuin, että tarkoittaako se niin kuin sitä, että miten monta yksittäistä ihmistä on tavoittanut? Meinaako se sitä? Ei, tämä ei tullut sieltä. Ei.
Mut sitten nämä kaikki... Sean Baker tai joku Paul Saladino tai joku, mitä sä heitit siihen jonkun ihan väsyneen, että Sean Baker ja Paul Saladino ja mä otan... Joo, okei, no mun pitää katsoa, jos mä löydän. Pitää katsoa, jos mä löydän ja muistan löytää. Kiinnostavaa kieltämättä, että kuinka paljon uniikkeja ihmisiä on tavoittanut. Herranen aika, että sä oot huomion kipeä. Ja alko tämmönen ala-aste eristäminen. Mä en enää puhu sulle, kun sä oot musta pahan olon aikaa. Ei vaan, mä oon 100% kyllästynyt. Mä oon kyllästynyt. Mä yritän katsoa tässä tunnin mittaista videota. Mä oon antanut sulle niin paljon aikaa. Niin kuin ihan oikeasti. Mene terapiaan, jos sä tarvit huomiota näin paljon. Niin kuin mitä uutta sanottavaa sulla on? Sä haluut todeta vaan... Sä haluut todeta vaan ja ainoastaan, että TikTok ei ole merkittävä paikka tehdä sisältöä. Se on se, mitä sä haluut sanoa. Ja mä totean, että no se ei pidä paikkaansa. Sit sä oot silleen, no joo, onpas. Niin mitä muuta sanottavaa sulla? Oh, jos muutama minuutti on sulle paljon aikaa, niin onko ihme, ettei duunit maistu? Niitä voisiko olla, että mulla on muutakin tekemistä kuin istuu tänään livessä? Voisiko olla, että mulla on muutakin tekemistä kuin istuu livessä? Herranen aika. Sieltä nää. Mua nauratti sen, koska ei, sieltä tää ei tullut. Mistä sä sait sen kyselylomakkeen? Se tuli Sean Bakerilta, mutta me puhutaan nyt siitä ekasta videosta. No, tietenkin se tulee Sean Bakerilta tai joltain toiselta, mutta se mun pointti on, että jos sä kritisoit... Voinut googlettaa tai mennä sieltä katsomaan sen kyselylomakkeen. Sitä ei ole käytettävissä, se pitää pyytää niiltä tutkijoita. Nimenomaan, sen takia mä sanon siinä videolla, että näyttää vähän niin kuin... Kuunnella Turos Heavy Game. Laittakaa toi vittu ulos täältä, mä nyt vittu jaksaa enää. Laittakaa modet toi ulos täältä. Ihan oikeesti. Tässä on esimerkki, millainen voisi olla kyselylomake, mitä siellä voitaisiin kysyä. Kyllä. Ja sit mun esimerkki on, että esimerkiksi jos kysyttäis hampurilaista, kysytäänkö mitä sen välissä oli? Ei kysytä, mitä sen kanssa oli. Tai sit se saattaa olla tosi hyvä. Se saattaa olla tosi kattava, että niin kun, ethän sinä tiedä. Se pointti on, että kun ei tiedä, niin miksi puhua? Oliko se kattava? Eikö sulla ollut nyt käytössä siinä se? Pääseekö sieltä sinne kyselylomakkeeseen? Eikö kyselylomaketta ei ole siinä liitteessä? Okei. Muistaakseni sinne pääsee, siihen kyselylomakkeeseen pääsee. Sitä pääsee katsomaan. Laita valinkki, katson ilomielin. Joo, mä en ole nyt ihan sata varma, muistaakseni pystyn. Ylläreit Jerry ei ole ihan sata varma. Otetaan vetoja vastaan, onkohan Pavel vielä chatissa? Jos Pavel on vielä chatissa, niin Pavel voi kertoa, että laittoiko Jerry sen linkin tämän liven jälkeen. Pystyy katsomaan tämän. Oho, Olli todellakin kyllästy, jos käskee heittää ulos. Ei tämä niin harvinaista. Mä vaan niinku, mun mielestä on ihan ok pitää keskustelu käynnissä TikTokin puolella. Se on tää keskustelu, mikä tällä videollakin näkyy. Mua ei haittaa pitää keskustelu ylhäällä, mutta siinä kohtaa, kun mä en pääse etenemään puolen tunnin aikana, kun vittu 2 minuuttia. Ja kun ihmiselle ei ole mitään uutta sanottavaa. No joo, kyllä, mä alkaa kyllästyttää. Niin kuin mä aina sanon, niin niitä tutkimuksia... Miksi täällä on näin paljon trolleja? Koska kaikki ne, jotka ei ole trolleja, on YouTube-puolella. Pitää lukea ennen kuin kritisoi. Mutta tässä aiheessa, niin kuin mä oon sanonut jo sen mun pointin... Tutkimuksia kyllä, ennen kuin kritisoin, luin. Luinko kokonaan? En. Myönsi. Hyvä, Jerry. Kyllä. Mä sanoin jo tuossa aikaisemmin, että kannesta kanteen en lukenut. Luin sen. Se on hyvä, että Jerry sanoi tässä alussa, että ei aio kertoa, että lukiksi vai eikö se lukenut. Laitto. Oli eri sivulla kuin itse tutkimus. Mimmonen se oli? Mimmonen se kyselylomake oli? Mä jotenkin en odottanut, että Jerry olisi laittanut sen, mutta minäkin voin olla väärässä.
tavallaan Jerry käy sääliksi. Hän on kertonut, että hän on ollut aiemmin ujo eikä uskaltanut puhua asioista, mutta sitten kun uskaltaa vaan suunsa lopputusta, niin koska tämä mitä Jerry tekee on, että se vetää rooliin. Ei tämä ole jotain, ei Jerry puhu tässä, ei nämä asiat mitä Jerry tässä keskustelu on vaan semmosia, ei ne ole vaan. Se on vaan semmoinen, kun en mä ole TikTokissa ja YouTubessa puhumassa vaan omana itsenäni asioista, mitkä on minulle itselleni relevantteja ja tärkeitä. Mä puhun yhteiskunnallisista asioista sen takia, koska ne on yhteiskunnallisesti merkittäviä. En mä ole täällä esittämässä sitä, että millaista mun elämä on ja kuka mä oon. Mulla on somessa aivan täysin eri rooli, mikä mulla on niin kuin mun siviilielämässä. Jerryn tapauksessa tilanne on aivan sama. Ei Jerry ole tämmöinen sen omassa elämässä. Ei tää ole se, miten ihminen toimii omassa elämässään. Että me ollaan kaikki tekemässä somen puolella rooli. Meillä on rooli siellä, meillä on yksityiselämässä eri roolit. Että kuka tahansa ujo voi pitää somea. Niin kuin somen hyvä puoli on se, että sä voit olla ujo. Sä voit olla kuin introvertti tahansa ja silti pystyy pyörittämään somea. Koska tää ei ole sosiaalista kanssakäymistä muuten kuin sitten täällä. Täällä tää sosiaalista kanssakäymistä. Ja sen takia Jerry ei tässä asetelmassa pärjää ikinä kovin hyvin. Se oli samanlainen ja siinä luki selkeästi, että sandwich ja lasagne, jotka sisältävät beef pork. Okei, no niin. Suomessakin voi tehdä ilman naamaakin, se on ihan mahtava niille, jotka on ujompia. Kyllä. Ketkä täällä nyt alkoi kinata keskenään? Eli lasagne ei laskettu lihaksi, kuten Jerry muistaakseni väitti. Joo. No niin, ylläri, että Jerry esitti asiansa, miten sattuu. Niin. On itse autisti, jolla on sosiaalisia vaikeuksia lisäksi sosiaalinen fobia, some on ja fine. No sepä se. Et sä somen perusteella pystyt tunnistamaan ihmisestä, onko se edes ekstrovertti vai introvertti. Ei niin kuin somen perusteella ihmisestä on tosi vaikea päätellä yhtään mitään. Niin kuin yhtään mitään. Niin kuin aina voi yrittää päätellä, mutta joutuu, niin kuin mä suostelen ihmisiä ymmärtämään sen, että sosiaalisen median kautta ei saa oikeaa kuvaa ihmisestä. Sen verran, että pystyin tekemään ton mun mielestä validin pointin, mistä me ei edelleenkään puhuta, vaan siitä, että... Mistä sä haluat puhuta? Ja älä bullshittaa meitä. Sä et lukenut muuta kuin se, mitä joku Carnivore-tili postasi. Mistä sä haluat? Ei, kyllä siinä oli ihan pääsin niihin tiedostoihin, siis niin kokonaisiin sivuihin pääsin lukemaan. Esimerkiksi se, minkä säkin tuossa sä pistit pieniin katkeamiin sieltä. Niin sekin näkyy ihan hyvin siinä. Missä sitten ne? Mulla on kysymys. Pavel, kuinka... Me kyllä koen olevan aika samanlainen, mitä somessakin. Yhtä sarkastinen huumori ja masennus osana elämää. Mä en tiedä, Anne Emilia, että kuka sä oot somessa, mitä somea sä teet. Mä en tiedä, mutta mä voisin kuvitella, että silti somen ulkopuolella varmaan tapahtuu paljon enemmän masennusbreakdownia kuin somessa, muun muassa. Niin kuin luonnollisesti mä oon myös somen ulkopuolella, mä oon kärkäs, periaatteellinen ja puhelias. Myös somen ulkopuolella ja myös vittumainen monesti. Mutta tämä määrä, mitä tätä puolta musta somessa näkyy, on niinku ehdottomasti liioteltu. Koska tämä on se intensiteetti, millä mä käyn näitä keskusteluja. Joo, somea uskaltaa tehdä sen jälkeen, kun laittoi Jerryä pari härkeivää fanboita Estoa. Estä härkkimistä jaksa, lähinnä se on naurettavaa. Oliko siinä vertailuna lasanne voi leipä, jotka nimenomaan ei sisällä punaista lihaa? Silloin ei pitäisi olla mitään ongelmaa, vaikka Jerry sellaista koittaakin kaivella. YouTubeen kuuluu videon äänet ja me täällä TikTokissa kuunnellaan ambienssia, suhinaa, kyllä. Lauris, jos tuntuu siltä, että ihmiset hilluu liikaa, niin sulla on tänään moderaattorina ylivaltian oikeudet, että voit hiljennellä ihmisiä, jos tekee mieli. Kuinka kauan sä käytit aikaa tämän tutkimuksen lukemiseen? Kuinka pitkä se oli, kun siinä oli sanottu, että se on laaja? Niin kuinka, ei nyt tarvitse sanoa tarkkaa aikaa, mutta silleen suunnilleen. Niin kuin. No mulla meni niin kuin liitteiden etsimiseen kaikkeen jotain 15 minuuttia ja itse lukemiseen 45 varmaan. Okei. Jerry, kuinka kauan sä luit? Koko tähän aiheeseen perehtyminen meni varmaan pari päivää.
Koko tähän aiheeseen perehtymiseen meni varmaan pari päivää. Ei ole vastaus, että kauan sulla meni tämän tutkimuksen tutkimiseen. Ja se, minkä takia Jerry sanoo pari päivää, on, koska Jerrylla on edelleen hirveä tarve osoittaa, että kyllä se tietää, mistä se puhuu. Vaikka me ollaan nyt moneen otteeseen on nähty, että Jerry on ollut asian suhteen hyvin pihalla. Että et, niinku, pari päivää. Niinku, tämä on sama juttu, kun mä sanoisin, jos mut kysytään, Olli, kauan sulla meni siihen transatleettien tutkimuksen lukemiseen. Ja mä vastaisin siihen, että no, mulla on mennyt siihen koko mun aikuisikä, kun mä oon tutustunut aiheeseen. Silleen me puhutaan tutkimuksesta nyt. Että joo. Tapahtuu todellakin, mutta on myös ottanut tavoitteeksi, että uskalla jakaa omia huonoakin asioita somessa. Mutta se on hyvä. Se on hyvä. Se tekee hyvää someyleisölle. Että someyleisö näkee, että elämä ei ole täydellistä ja superhelppoa. On samanlainen. Somessa on aktivisti vanamo, vihanen femakko vanamo ja meikki vanamo. On aivan vitusti muutenkin in real life ja paljon lempeämpi puhuja esim. Jos mä TikTok, niin saaks mäkin potki ihmisiä ulos? No, antaa palaa. Älkää nyt ihan kaikki potkiko ulos, että antakaa nyt ihmisten jutella sentään. mä oon TikTokin ulkopuolella, mä oon äärimmäisen hyvän tuulinen. Silleen niin kuin, mä aina huvittaa se, että mä käyn väittelyä läpi ja kritisoin sitä, niin ihmisten fiilis on, että mä oon vihanen ja vittuuntunut. Vaikka mä teen tätä nimenomaan sen takia, koska mä haluun tehdä. Mä saatan ärsyytyä ja tuskastua, mutta mä oon silti hyvällä tuulella. Mutta sitten kun mä lähden TikTokista ulos, mä oon valtaosittain vaan hyvän tuulinen. Hauska ja leikkisä ja etenkin kun mä vietän Mintukaa valtaansa mun ajasta, niin mun elämä on hirveän kivaa ja miellyttävää. Mitä jerrytänyt pari päivää aikana? Ei mitään hajua, niinpä. Mä piilottelen mun ruokatottumuksen oikeassa elämässä. Niin, sen takia sä voit olla täällä kertomassa sipulitarinoita. Pari päivää odottelin pari päivää, että Shane Baker, onko se Shane, mulla mitään hajua. Tuo vitun sydän klikkaa. Sean Baker. Kävin antaa junoa viiden sekunnin, muuten kun laitto tyhmän heiton Jerryin. Pikku vikoja. Pelkään, että porukka huolestuisi paljastanne. Paperiho ei olisi arvostettu idea. Joo, ei. Musta tuntuu, että se olisi hyvä, että sä kertoisit jollekin turvalliselle aikuiselle, että sä tykkäät mehukkaasta paperista. Ennen kuin mä siitä tein. Siitä on jo kunnon päivän siitä, kun se tuli. En muista enää. 4 vai 5. Okei, eli koet olevasi hyvin perehtynyt kumminkin aiheeseen ennen kuin aloit puhumaan siitä, vaikka mun koko... Mun mielestä pointit on edelleen valideja, kyllä. Mutta eikö niin Pavel ole tässä todennut aika monen Jerryn pointin ei-validiksi? Ja Jerry on itsekin sanonut, että se on saattanut Ylen katsoa tätä asiaa. Että eikö se ole silloin aika automaattisesti, että pointit ei välttämättä ole valideja? Ei mulla ainakaan tullut mieleen, että olisit vihainen. Tykkää, miten kritisoit tubettajia kautta keskustelut. No, mukavaa, että ei kaikkeen mene. Kaikilla ole semmoinen fiilis, että mä oon vaan vihainen. Eikä siinä mitään, jos on semmoinen fiilis, niin sitten on. En mä siitä kärsi hirveän paljon. Mä itse kuitenkin tiedän, että millä intensiteetillä mä oon täällä. Ja niin kuin mä sanoin, niin jos sieltä löytyy jotain, niin saatan olla Ylen jos sä luit sen tutkimuksen, niin siinä puhuttiin monta kertaa, että mitkä oli ne muuttujat, joita siinä otettiin huomioon. Jos sä luit sen, niin kerro mulle. Mitkä muuttujat? Kyllä. Siis mitkä muuttujat otettiin huomioon? Mm-hmm. Kerro mulle. Se oli se minun kysymys. Mä en tiedä. Siis mitä sä tarkoitat? Kun yksi muuttui... Kun puhutaan muuttujista tutkimuksessa, ne on aina melkein ensimmäisenä mainitaan, että mitkä asiat ollaan otettu huomioon, kun tehdään tätä tutkimusta. Yleensä sun ei tarvi avata kokonaista tutkimusta, että sä saat tietää tutkimuksen muuttujat. Että ne on hyvin usein mainittuna tutkimuksen ulkopuolellakin, pelkästään tutkimusartikkeleissa. Että kyllä voisi kuvitella, että ne tietäisi sentään. Mutta sitten taas toisaalta, niin kuin jälleen kuten sanoin, mä en ole tutustunut tähän aiheeseen millään tapaa. Että en mä tiedä, että mitä siellä on ollut maksumuurin takana ja mitä sen ulkopuolella. Että voi olla, että muuttuja ei ole ollut. Mutta sitten taas, jos edes muuttujat ei ole maksumuurin ulkopuolella, niin sitten sun on tosi vaikea kyllä lähteä kritisoimaan tutkimusta, jos sä et ole ostanut sitä. Mistä voi olla vaikka ikä? Joo.
Ne, mitä ei mainittu siinä, mitä sä näytit, se graafi, niin puhuttiin monta kertaa siitä, että siinä otettiin tietyt muuttujat esille, niin mitä ne oli? Siis mä en tiedä, mun pointti oli se graafi siinä. Eikö se mennyt oikein? Se oli se kvintaali vai mikä se on? Sinä tulkitsit, se oli ne kolme kohorttia, sinä tulkitsit ne huonosti, koska sinä et lukenut tutkimusta. Siinä oli Q1 ja Q5. Q1 on se, mikä söi vähiten, ja Q5 söi eniten. Kyllä, ja sitten niitä testattiin niiden sisällä. Sitten diabetesta testattiin niiden sisällä myös. Eli ei vain niiden välillä, vaan myös niiden sisällä, jos lukee tutkimuksen. Mutta kun sä sanoit, että sä luit tutkimusta ja sä perehdyit 2 päivää, mitä muuta muuttuja niissä otettiin huomioon kuin niissä graafissa olevia muuttuja? Mä en tiedä. Niin kuin mä sanoin, mä oon voinut Ylen katsoa tämän. Miksi sä silloin... Nyt se on taas, mä oon saattanut Ylen katsoa tämän, mutta niin 2 minuuttia sitten sä sanoit, että sun kritiikit on silti valideja. Jos sä oot heti sen jälkeen toteet, että sä oot saattanut Ylen katsoa, minkä takia sä esität, että sun mikään kritiikki tätä tutkimusta koskien on ollut validia? Minkä takia sä esität, että ne olisi ollut? Minkä takia sä et mieluummin sanoa Pavelille, että okei, Pavel, mä en selkeästi tiennyt tarpeeksi paljon, voitko kertoa mulle, mitä tässä tutkimuksessa käytiin läpi ja mitä siinä selvitettiin? Tämä olisi ollut niin kuin paras tapa säilyttää kasvot. Olla sille, että okei, no mä en tiennyt, että voitko kertoa mulle? Niin se olisi niin helppoa. Ja sen jälkeen voisi vetää omat johtopäätökset. Se olisi niin helppoa. Mä oon puhunut siinä videossa tästä. Koska tämä on laajempi... Mulla oli. Siinä näkyy. Jos olisi katsonut se video, niin siinä näkyy. Mitä joo, mä katsoin ne ja sen kohdan mä olin nähnyt jo. Mm-hmm. Mutta mä ymmärsin edelleen, että näitä ryhmiä verrattiin keskenään. Oliko mä siinä väärässä? Olit. Niin kuin niiden sisällä verrattiin myös, niin kuin siinä luki, se mun pointti oli, että ne löysi sen, että myös ne, ketkä urheilee paljon, niin niillä oli... Siis mä oon pitänyt joku kvantitatiivisen tutkimusta peruskurssi, hänen valitettavasti suostu ymmärtää. On se raskasta, Pavel. On se vaikeeta. Korrelaatiota diabetekseen, ja se luki siinä tutkimuksessa. Siinä oli jotain muita, siinä oli Model 2 ja tämmöistä. Siinä oli niitä eri modeleja. Siinä oli hazardous model, mikä tarkoittaa. Niin kuin tämä oikeasti, että Jerry tajuu jo pakittaa, niin kuin ymmärtäisit jo pakittaa. Sä et tiedä tarpeeksi paljon. Niin kuin, jos mä menen kertomaan Mintulle, että miten mä aion toteuttaa leikkimökin rakentamisen ja annan Mintulle yksilitteiset askel askeleelta, näin mä rakennan tämän leikkimökin. Ja sit kun Minttu tulee sanomaan mulle, että oot sä ajatellut sitä, että toi, jos sä laitat ton ikkunan tohon, niin se ikkuna ei tule kestämään, että sen tulee jotain painetta liikaa, sit se menee rikki. Ja mä oon siinä kohtaa sit silleen, En mä nyt ole sitä kyllä miettinyt, mutta loppukädessä kuitenkin kyllä tämä tulee tehtyä ja kyllä ei mulla ole tässä mitään sellaista, niin kuin, mihin mä tarttisin lisää vinkkejä. Sitten Minttu on mulle silleen, ootko sä ihan varma, että sä haluat, että se ikkuna räjähtää. Siinä kohtaa mun on fiksu olla silleen, okei Minttu, sä oot rakentanut taloja, en minä. Mitä mä oon käsittänyt väärin nyt tämän rakentamisessa, minkä takia se ikkuna räjähtämässä? Ja sitten Minttu kertoo mulle, että miten mä saan sen ikkunan ole räjähtämättä. Se on se, mitä Paveli pitäisi tehdä, mitä Jerry pitäisi tässä kohtaa tehdä. Todetaan, että okei, mä en voi vaan koko ajan nostaa esiin näitä grafiikkoja tästä tutkimuksesta, jos mä selkeästi ymmärrän, mitä ne sisältää, mitkä niiden pointit on. Niin kuin, tätä keskustelua on kestänyt about 20 minuuttia, ja Pavel on tähän mennessä tiennyt kaiken. Niin kuin, jokaisen yksityiskohdan, jonka Jerro on nostanut esiin, Pavel on tiennyt ne ja tuntenut ne. Tässä kohtaa pitäisi todeta jo, että okei, mulla ei ole kykyä kantaa tätä keskustelua. Tässä kohtaa pitäisi vaan todeta, että okei, me itse ei tiedä niin paljon kuin sinä. Tässä kohtaa sä et voi enää... Niin kuin tässä kohtaa ollaan siinä pisteessä. Yleensä mä sanon, että väittely on retorista painia, mitä se on. Mutta kun tässä kohtaa ongelma ei ole se, että Jerry ei voisi pärjätä väittelyssä retorisesti. Ongelma on nimenomaan se, että Jerry on lähtenyt tähän väittelyyn
asetelmalla, että hän tuntee tämän asian. Ja sitten kun käy ilmi, että hän ei tunne tätä asiaa, niin silloin pitäisi tajuta, että okei, tämä väittely on hävitty. Ainoa, mitä voi nyt tehdä, on todeta, että hei, nyt mä sitten sanon, että mä haluan oppia. Että kerro mulle, mitä mä oon ymmärtänyt väärin. Niin kuin Jerry kaivaa kuoppaa tässä vaan itselleen. Noin voi. Miten ihmiset, jotka jaksavat kuunnella tätä jatkuvaa Jerryn nurinaa? Sano muuta. Kiva olla molemmissa liveissä. Millaista mökkiä rakennat, bro? Mä en rakenna mökkiä, koska mä oon idiootti. Mä en lähtisi rakentaa mökkiä. Niin kuin terassin rakentaminen on parasta, mihin mä pystyn. Pelaaminen plus tää. Viranvegas Jerry on hämmentynyt ja defensiivinen, kun hänen mielipiteensä ei ohjaakaan tutkimustulosten tulkintaa. Totaalinen ymmärryksen puute. Tämä on iso ongelma ihmisissä. Että esitetään, että tietää enemmän kuin tietää. Ja se toimii niin pitkään, kunnes tulee joku, joka tietää enemmän. Tämä on jotain, mitä perussuomalaiset harjoittaa niiden politiikassa hyvin paljon. Että ne puhuu ymmärtäväisesti asioista. Joakim Vigeliuksen puheet esimerkiksi transsukupuolisuudesta on sellaisia, että keskiverto ihminen, joka tunne asiaa, kuuntelee on silleen, kiinnostavaa. Mutta sitten kun joku, joka ymmärtää transsukupuolisuutta ja yhteiskunnallisia trendejä ja rakenteita, menee puhumaan asiasta, niin yhtäkkiä me ollaan tekemisissä ihmisen kanssa, joka tietää tämän asian oikeasti, eikä vaan yritä ajaa omaa narratiivia läpi. Sillä on syynsä, minkä takia Joakim Vigelius ei käy tätä keskustelua muun muassa kenenkään kanssa, jonka kanssa tässä keskustelussa olisi vaan hävittävää. Sen takia ylipäätään oikeistokonservatiivit ei halua käydä ihmisoikeudellisia kysymyksiä tai niistä keskustelua ihmisten kanssa, jotka välittää ihmisoikeuksista ja tuntee aiheet oikeasti. Tarkoittaa sitä, että siinä otettiin muita muuttuja, ja jos sen tutkimuksen lukee, niin siinä näkee, että siinä otettiin huomioon myös huumeiden käyttö. Siinä otettiin myös menkat, siinä otettiin myös mukaan etniset taustat, siinä otettiin myös mukaan mikä se nyt oli, tämä niin kuin rasvan BMI, mikä se nyt on, BMI, BPI? Paino käytännössä, tai se keho. Niin, mikä se nyt? Body mass index. Lapset! Niin sitten siinä otettiin myös... BMP. Mikä se on? Joo, tiedän. On aika vajaa-älystä olla Pavelin puolella. En mä ole Pavelin puolella missään nimessä. Mä tykkään Pavelista. Pavel on yksi miellyttävimpiä ihmisiä, johon mä oon tutustunut. Mä tykkään Pavelista, mutta jos Pavel olisi vaan väärässä, jos Pavel olisi vaan idiootti, mä sanoisin, että Pavel on vitu idiootti. Erona on se, että Pavel on vaan oikeassa. Pavel on vaan oikeassa. Mä en ole Pavelin puolella. Mä oon datan puolella. Ja mä oon oikeassa olemisen puolella. Ja kun tää on se mun pointti, että sä yrität väistää... Vai painoindeksi, anteeksi. Suomeksi on näin. Joo. Niin, BMI-painoindeksi. Niin sä, sut on ajettu nyt nurkkaan siihen, että sinä et lukenut tutkimusta, etkä perehtynyt, mutta sä et pääsenyt enää ulos siitä. Pavel, niin kuin mä sanoin, mä voin olla monessa asiassa väärässä. Jerryn idoli on myös Kanye West, just so you know. Mä en ota kuulopuheena tällaista heittoa. Jos Kanye West... On, jos Jerry fanittaa Kanye Westia, niin mä toivon, että se on musiikin takia. Mutta mä en ole kuullut tätä muulta kuin nyt yhdestä lähteestä, niin mä en ota tätä kuulopuhetta tosissaan. Voi monta asiaa ylen katsoa. Mä en ole niin fiksu kuin he. Mulla ei ole aina kaikki työkaluja käytössä. Mm-hmm. Mä yritän etsiä valideja argumentteja, yritän etsiä valideja pointteja. Mun mielestä mulla on edelleen hyvä pointti. Esimerkiksi siinä kyselylomaketutkimuksessa. Mun pitää edelleen ymmärtää, että paremmin, mitä sä yrität sanoa. Niin, no, minkä takia sä pyydä vaan Paveli selittämään, jos sun täytyy ymmärtää paremmin? Paveli selvästi ymmärtää. Pyydä vaan Paveli selittämään. Mikä siinä on niin vaikeeta? Mulle nyt, koska mä en ymmärrä, niin se voi olla, että mä ylen katsoin jotain siinä. Epäilen vähän, kyllä. Mut. Hetkinen, Olli ei todellakaan ole millään tasolla, mä luin based.
biased tyyppi. Okei, okay, mä ajattelin paljon kysymys, että minkä takia mä en ole based, että mitä mä oon tehnyt. Mutta biased, joo. Mä oon samaa mieltä. Mulla hyvin harvoin on tota mitään mikä erityisesti värittäisi mun suhtautumista. Mä odotan sitä päivää, kun, ja siis ylpeänä... Tämä on edelleen niin kuin, mä oon sitä mieltä, että nämä kyselyjutut, ei niin kuin, miten sä voit näistä saada hyvää dataa? Esimerkiksi tämä, miten sä voit niin kuin 2 ja 4 vuoden väle, niin kuin, jos sä kysyt silloin ruokailuja, niin miten sä voit... Oh, mikä kannes vikana? Onko kanselkulttuuri kieltänyt sua kuuntelemaan sitä? No jos sä tykkäät Hitleristä, niin sä voit tykkää Kanyesta toki. Että niin kuin Kanye, joka on hyvin avoimesti sanonut, että se tykkää Hitleristä ja että juutalaiset on yrittänyt lääkitä sitä. Juutalaiset tekee jatkuvasti kaikkea pahaa. En mä enää muista yksityiskohti. Siitä on varmaan yli puoli vuotta. Varmaan lähemmäs vuosi aikaa Kanyen natsisekoilusta. Mutta kysymyksessä ei ole cancel-kulttuuri, vaan se, että mitä Kanye on sanonut. me voidaan tutustua Kanyen joskus. Saada jotain järkevää. Jos se musiikki on hyvä, ei mua kiinnosta, mitä se sanoo. Niin, no mut onko se silloin GOAT vai tekikö se silloin vaan hyvää musiikkia? Missä se, sit sä rajaat kaikki muuttujat ja kaikki, mitkä haluat niiden ruokien kanssa. Ja... Mä en koska vaan näe sitä, miten sen näkee hyvänä. Koska se on elintapatutkimus, eikä viikoittainen lounasateriatutkimus. Onko se sitä mieltä, että sitä kannattaisi tutkia vielä lisää tarkemmin? Totta kai. Mä en ole mistään sitä mieltä, että ei pitäisi tutkia. Niin kuin tämä jälleen kerran. Niin kuin siis, ajatteliko Jere oikeasti, että Pavel sanoo tähän, että ei, mun mielestä tämä tutkimus pitää jättää tähän. Että ei pidä. Ajatteliko Jere tosissaan, että Pavel sanoo, että ei enää tutkita tätä. Niin kuin tosissaanko se ajatteli? Jeesus Kristus. Hyvä. Nyt me ollaan jossain samaa mieltä. Niin kuin kaikkia pitää tutkia lisää. Niin kuin ei mulla ole mitään aihetta, mistä mä sanon, että älkää tutkiko. En mä ole missään niin kuin keskiajalla, missä ajateltiin, että kaikki tiedetään jo. Hyvä, loistavaa. Niin kuin villi tässä on se, että Jerry on näistä kaasta se, joka esittää tietävänsä asiat. Ja sitten kun Pavel sanoo, että mä en esitä, että me ollaan keskiajalla, että mä tietäisin jo kaiken. Jerry vastaa siihen hyvä, niin kuin Jerry olisi se, jolla olisi standardit niin kuin tutkimisen suhteen. Tosiaan se, että Jerry ei tarvii tutkimuksia ollakseen tätä mieltä. Kuten Jerry täällä aikaisemmin teki hyvin selväksi, se kaivelee itse tutkimuksia ajatellen, että millä mä pystyn puolustamaan mun omia näkemyksiä. Sitten se etsii tutkimuksia, jotka on sen kanssa samaa mieltä. Jotain, mistä me ollaan puhuttu Jerry suhteen aikaisemminkin. Mutta niin kuin tässä se sanoo sen vielä suoraan, että totta kai ihmiset tekee niin. Mikä ei vaan pidä paikkaansa. Jotkut tekee. Ei kaikki. Tämä mieltä, että näistä ravintoasioista voitaisiin tehdä periaatteessa mitään tarkkaa, tosi tarkkaa tutkimusta, missä pystytään rajamaan. No elintapatutkimuksesta on aika vaikea, mutta silloin kun sulla on aika iso N, eli osallistujen määrä, niin silloin se menee aika vakuuttavaksi, että ottaen huomioon, että kuka tämän on tehnyt, eli mikä taho. Niin kuin tämä on äärimmäisen tärkeää. Silloin kun me puhuttiin siitä se tutkimus, se kyselytutkimus siitä, että minkä takia transihmiset on lopettanut hoidot, niin silloin suurin ongelma oli nimenomaan se, että siinä oli 100 tutkittavaa. Se on niin pieni otanta, että kyselytutkimus on siinä tosi epärelevantti. Koska siinä kohtaa voidaan miettiä sitä, että millä perusteella nämä tutkittavat oltiin valittu. Ja ne tutkittavat oltiin valittu kyselylomakkeen perusteella, joka meille ei ollut nähtävissä. Mutta siinä kohtaa, kun puhutaan kyselytutkimuksesta elämäntapoihin liittyen ja otantamäärä on suuri, niin silloin ne on hyvin, hyvin vahvasti suuntaa antavia. Koska silloin me puhutaan jostain paljon yksinkertaisemmasta kuin ihmisen henkilökohtaisesta syrjitystä, identiteetistä, johon vaikuttaa niin moni asia. Puhutaan silloin ihmisten ruokailutavoista, ruokailutottumuksista. Silloin suuntaa antavat kyselyt on ehdottomasti way to go. Se on niin yksinkertainen asia tutkia. Oh boy.
ja ottaen huomioon... Että silloin niin kuin otannan määrä, tutkittavien määrä on hyvin, hyvin suuri, ylipäätään kun se käy tutkimuksia läpi, ja se, että miten paljon on ollut tutkittavia tutkimuksissa, niin sillä pystyy aika paljon jo päättelemään sitä, että kuinka varteenotettava tutkimus on kysymyksessä. Jos me puhutaan kymmenistä viiva sadasta tutkittavasta, niin yleensä tutkimukset ei ole kovin laadukkaita, koska otantamäärä on niin pieni. Ja siinäkin me huomattiin, että iso ongelma oli se, että 90 oli myös valkoisia. 90 oli valkoisia, vaikka se oli NS globaali tutkimus. Globaali tutkimus 100 ihmisellä, joista 90% on valkoisia. Että siinä näkyy niin paljon ongelmia heti kättelyssä. No, että tämä ei ole ensimmäinen tutkimus. Ja kun mä katsoin, että sä tykkäsit jostain, mä kävin katsoa Sean Bakerin läpi, ja sitten siellä oli niin kuin Jerry Lifts Liked. Sitten siinä oli joku semmoinen, missä Bill Gates kävelee. Ja sitten, että Bill Gates keksi, että diabetes on nyt niin kuin, ja liha on nyt yhteydessä. Sitten mä sanoin, että tämä on se foliohat. Chatissa Viral Vegan on ainut, joka on lukenut tutkimuksensa Olliva Pädet näiden kahden retorisia keinoja. Se on totta. Mä oon täällä nimenomaan kritisoimassa retoriikkaa. Hyvä, että me ollaan päästy yli puoleen väliin. Ja nyt vihdoin sä tajut, että mä nimenomaan seuraan täällä retoriikkaa. Se on nimenomaan se, mitä mä teen. Se on se, mitä mä teen aina, kun katsotaan väittelyitä. Sen takia me käydään väittelyitä läpi, että mä pohdin retoriikkaa. Mitä? Onko se ollut jollekin epäselvää? Mitä vittua? Tämä no, se on meme. Se ei ole mitään muuta. Uskotko mä oikeasti, että Bill Gates on sen takaa? En. Oliko se hauska? Oli. Mutta se on niinku se meme niinku on myös, mä ymmärrän, mutta se on sitä niinku anyways. On. Jos joku nyt kuuntelee, niin mä en sano sitä, että Sean Baker on selvästi, kannattaa ottaa se tieto. Hän vetää aika paljon mutkia suoraksi. Hän on siis karnivuori, mä en ole se. En todellakaan. Se on hauska ja kovas kunnos, kukaan ei voi sitä kieltää hänen ikäisekseen. Mutta mä en muista, minkä takia hän on karnivore. Hänellä on jotain terveellisiä syitä siihen, muistaakseni. Whatever. Kaikki. Tämä Paveli whatever on, mä fiilan. Jerry sano minuutti sitten, että tää on kova jätkä. Ja sen jälkeen sanoo, mutta se vetää mutkia suoriksi, enkä lähtisi hakemaan tietoa siltä. Ja samaan aikaan tykkää kaikista sen julkaisuista. Mä ymmärrän Pavelin luovuttamisen tässä kohtaa. Kaikki syyt, mitä on, niin ymmärrän, joillakin on terveyssyitä, mutta esimerkiksi karnivoren kohdalla karnivore on työkalu, niin kuin, keto on työkalu, karnivore on vaan niin kuin trendidietti, mitä mä voin sanoa. Voisi olla työkalukin. No mikä tahansa voi olla työkalu. Pige, mitä meinasit Halloweenina? Pige on Halloweenina vasemmistolainen. Vasara voi olla työkalu lahduttamiseen, mutta no. Mulla on kysymys. Mä sain tämmöisen kommentin äsken, että missä sanottiin, että... Saakaa täällä sanoa N-sanaa, kun se TikTokissa ei saa. Ei saa. Meillä on molemmissa chateissa samat säännöt. Oottakaas. No en nyt löydä sitä, että ylpeä vassari on näköjään lihonnut yök. Mitä mieltä olette tuollaisesta? Onko tuollaista ok kommentoida toiselle? Ei. Mun mielestä yleisestikin niin kuin toisten ulkonäköön kommentointi liittyy se mihin tahansa. Ne on sellainen, että... Alkoholi oli mun työkalu elämänhallinta aikoinaan. Oliko se hyvä? Noin vitussa. Työkalu se on silti. Kyllä puuta voi yrittää kaata vasaralla. Se on sun asia. Niin kuin, mun mielestä nämä asiat on jopa niin kuin parisuhteessa tosi arkoja. Ja niin kuin, on itselleni jo ollut paljon, niin kuin, mitä on opittu, että miten puhua parisuhteessa niin kuin omasta ulkonäöstä tai toisen, niin ne on tosi arkoja aiheita, ja siksi etenkin netissä on sellainen, että jos sulla on jotain kommentoitavaa toisen ulkonäöstä, ja se ei ole positiivista, älä tee sitä. Miten mä oon tässä itse asiassa eri mieltä, jos se ei ylläri, mutta jos se ei ole sun kumppani, ketä kertoo sulle, niin kuka sen kertoo? Tarviiko kenenkään kertoa? Se on ihan hyvä kysymys, Jerry.
se on niinku aika lailla just niin, että kyllä ihmiset huomaa, jos ne on lihonut. Eli kyllä ihmiset huomaa se yleensä itse. Ei sitä välttämättä tarvitse nostaa esille. Jos on asia, mistä kumppani haluaa lähteä käymään keskusteluun, miksei? Mutta niinku, onko se asia, mistä täytyy erikseen sanoa? Ellei te ole joku fitness-pariskunta, jolla molemmilla on tarkoitus pysyä siinä siistissä bulkkaamisessa. Jos se alkaa tuntua siltä, että kumppani ei pysy siinä kiinni, ja se on sanonut, että sano mulle, jos tuntuu, että mä alan lipsu, sit on asia erikseen. Mutta lähtökohtaisesti en mä tiedä, minkä takia pitäisi olla tarve kommentoida. Kertoo. En mä sano, että sä tuota kiloja. Mitä? Tekeekö kukaan muu silleen, että pistää suuhun saippua, sitten puoltaa suun kautta kupliin? Joo, palikka. Mun pikkusisko teki tota silloin, kun se oli 3-vuotias. Ei, koska vaikka sä olisit parisuhteessa, niin sun keho ei ole omistettu sille toiselle henkilölle. Ei. Ja silloin varmastikin joka ikinen ihminen, ainakin olettaisin yleisesti ottaen, niin varmaan katselee itsensä peilistä enemmän tai vähemmän ja tutkii. Oho. Sori, mun tuli akkuprosenttijuttu. Valkoiset valheet on myös vaarallisia, aiheuttaa ajatusvinoumia. Valkoiset valheet on viestinnän keino. Valkoisia valheita, no ite mä oon periaatteellisesti rehellinen. Mä olin nuorena, mä olin niin epärehellinen, että tänä päivänä mä oon raadollisen rehellinen. Ihan vaan vastapainona nuoruuden jatkuvalle paskan puhumiselle. Niin mä itsessään en kannata valkoisia valheita myöskään. Mä kannatan rehellisyyttä, mutta täytyy ymmärtää myös se, että se minkä takia valkoisia valheita käytetään on nimenomaan sen takia, että pyritään olemaan kohteliassa huomioimaan toisen ihmisen tunteet. Ajatusvinoumia aiheuttaako? Jossain tapauksessa ehkä joo. Jos kumppani kysyy, onko tämä mekko kivan näköinen, sä oot sitä mieltä, että se on vitu hirveä, niin sä voit sanoa silti, että se on kivan näköinen. Ja sit tuskin tulee ajatus vinouma muuta kuin, että sun mielestä se on kiva mekko. Merkittävintä kuitenkin lienee se, että kumppanin mielestä mekko on kiva. Mutta jos on joku semmoinen, että kumppani tekee jatkuvasti jotain, mikä satuttaa sua, ja sä valkoisena valheena sanot, että ei tämä asia satuta mua, siinä kohtaa voi olla totta, että valkoinen valhe aiheuttaa jo pahaa. Sitä, että miltä he näyttävät, millainen on oma suhde. Lihavuuteen voi kuolla, se on totta, se on totta. Omaan kehoon TMS, niin Sama asia, miksi et kertoisi, jos jollain on syöpä, jotta sitä voidaan hoitaa? Sen takia, koska syöpä ei ole ulkonäkökysymys. Onko sulla pike tapana mennä sanomaan ihmiselle, jolla on syöpä, että sä muuten näytät ihan vitun syöpäläiseltä? Koska jos sä teet sitä, niin joo, okei. Mä en tiedä, miksi sä teet niin. Kuinka moni ihminen, jolla on syöpä, haluaa kuulla sitä, että ne näyttää syöpäläiseltä? Onko se tarpeellinen asia sanoa? Mun mielestä ei ole kumppaninkaan tehtävä kommentoida ulkonäkömuutoksia, ellei sitten itse tuo sitä alun perin esille tietyllä tapaa. Ai se, että sä sanot syöpää sairastavalle ihmiselle, että sä näyttät syöpäläiseltä, voi pelastaa sen. Millä tavalla? Vaan niin sit voi ehkä kommentoida, mutta ei niinku muuten. Mun mielestä siinä pitää käyttää vähän tarkkanäköisyyttä. Jos alkaa jostain syystä painoa kertymään tai kumppani alkaa olla vähän erilainen masentumaan. Ei vaan, jos sitä ei ole diagnosoitu. Ja sä näet sen syövän ulkoapäin vai? Sä toteet, että tolla ihmisellä on syöpä. Sä näet sen siitä. Sä katot sitä ja oot silleen, että tolla on syöpä, niinkö? Nukkuu enemmän, niin kyllä mun mielestä on hyvä silloin kertoa, että hei, pääsee hienovaraisesti. Jos nukkuu tosi paljon niin kuin liikaa tai liian vähän esimerkiksi, tai ei. Kyllä sen voi nähdä. Musta tuntuu, että Pige on Jeesus. Musta vaan tuntuu, että Pige on Jeesus. Pige näkee ihmisestä päälle päin, jos sillä on syöpä. Pige on joko koira tai sitten se on Jeesus. Mä kans käytin valkoisia valheita itteni suojelemiseen lapsena, kun kysyttiin, kenen poikaan oot ihastunut, vastasi jonkun randomin, kun oikeasti tykkäsi tytöstä. Ymmärrettävää. Ei paljon silmi, mutta silti. Eikö lääkäri saa kertoa? Mitä vittua sä Pige sekoilet? Eikö lääkäri saa kertoa, että jolla on syöpä? Se on se lääkärin työtä. Totta kai se saa kertoa. Se kuuluu kertoa, jos sä selvität, että jolla on syöpä.
Mitä vittua sä selität, Pike? Ei ehkä välttämättä muista käydä ulkona. Sitten tietenkin on eri asia, että onko esimerkiksi mielenterveysongelmia, minkä takia ei pysty vaikka ulkoilemaan tietyllä tavalla. Niin sittenhän se on niinku ok silleen periaatteessa mun mielestä niinku kannustaa, että hei, haluaisitko tehdä vaikka jotain, että mennäänkö vaikka... Niinku... Saa myös kertoa lihavuudessa sitten. Paitsi että syöpä on sairaus, joka tappaa. Ihminen voi olla ylipainoinen ilman, että se kuolee siihen ikinä. Syöpä on pakko hoitaa. Ylipaino on epäterveellistä, mutta se on ennen kaikkea ulkonäkökysymys. Tämän takia mä kysyin sulta, että sanoisitko se syöpää sairastavalle ihmisellä, että sä näytät syöpäläiseltä. Sen takia mä kysyin sitä sulta. Sen takia mä kysyin nimenomaan sitä sulta. Pinkki on kyllä rakastettava hahmo. Haluaisi tavata käsikirjoittaa tuon hahmon takana. Ymmärrän täysin. Kehottaisin menee hoitoon. Okei! Hyvä! Hienoa, että sä et halua, että ihmiset kuolee syöpään. Musta vaan tuntuu, että sä et vieläkään ymmärtänyt mun pointtia. Jesus! Kävely. Lääkäri. Nyt on sellainen juttu, että näytät syöpäläiseltä. Vittu jep. Vakalla akku lopussa. Mun pitää lopettaa kohta. Skipataan vähän tätä. Nyt tää keskustelu vähän ei ole enää sitä. Tosi normaalia. Sano vaan, Ester. Ihan vaikka sitä, että se on täysin normaalia, jos olet harrastamassa seksiä jonkun kanssa ja sinulla ei seiso. Joo. Voi tapahtua jännityksessä. Siis tommosia yksinkertaisia asioita. Hehe, jännityksessä. Mitkä on monelle esimerkiksi miespuoliselle ihmiselle todella jännittäviä ja joista pitäisi puhua. Sun pointti on kehopositiivisuus, eikä saa mainita missään kontekstissa. Mä en edes kannata kehopositiivisuutta. Mä kannatan kehoneutraaliutta. PG, get your shit together. Kehopositiivisuus ei ole se juttu, mistä mä tykkään, vaan kehoneutraalius. Ehdottomasti enemmän, koska siitä voi syntyä tosi iso epä... Miksi kukaan teistä tunne mua? No ei tietenkään, tää on some. Varmuutta. Semmoinen voisi olla hyvä. Samaa niin. Mieltä. Joo. No. Oh. Mitä mieltä hei, ootte siitä, että Oslon kaupunki teki semmoisen plant-based... poliisi, eli... Ei kiinnosta. Mennään eteenpäin. Mikä on kehoneutraalius? Hyvä kysymys. Tämä on aina drivin kautta videot, jumalauta, lagaa, kun niitä yrittää selaa eteenpäin. Kehoneutraalius tarkoittaa sitä, että sun kroppa ei ole positiivinen eikä negatiivinen asia. Se on neutraali asia. Se on se kroppa, mikä sulla on, ja sä elät sen kanssa. Riippumatta siitä, miltä se näyttää, miltä se tuntuu. Suhtautuminen kehoon näin ollen on neutraalia. Ei puhuta siitä, että täytyy rakastaa kehoa ja kaikki me olemme kauniita, vaan todetaan, että tämä nyt on vittu tämä kuori, minkä kanssa eletään. Se on kehoneutraaliutta. Niin kuin minun nähdäkseen se johtaa loppukädessä kaikista terveempiin suhtautumisiin, kun puhutaan omasta kehosta. Että on sitä minkä kokoinen tahansa, niin totee, että tämä on mun kroppa. Tämä on mun kroppa. Ja tämä on ihan yhtä hyvä kroppa kuin kaikki muutkin. Sitten voi alkaa pohtia, onko kropassa jotain terveydellistä pohdittavaa, mitä voisi muuttaa. Jos kokee sen tarpeelliseksi. Pointti on se, että on sitä minkä kokoinen tahansa, niin kroppa on ihan yhtä hyvä kuin kaikilla muillakin. Sä vastailet mun kommentteihin, että veikkaa, niin se on vähän saman tyyppi. No joo, se on ihan totta. Pitää se mielessä myös tässä. Ihan validi pointti. Joo. Ja myöskin sellainen, että jos me tehdään jotain paskasti, niin kyllä meitä saa kritisoida. Jos minun mielestä sä teet ihan paskasti, niin kyllä mä kritisoin. Ai ei voi olla negatiivinen asia. Kyllä, sun kroppa ei ole negatiivinen asia, sun kroppa on neutraali asia. Kyllä, Pige, ymmärsit vihdoin. Se on sun kasvoilla tehty työ, sulla on valtavasti... Joo, ja mä annan siihen täyden luvan, siis mä annan parsiin kaikki mun videot, mä annan... Tää on niinku just tää, että Jero silleen, mä annan täyden luvan kritisoida mun juttuja, mä annan parsiin ja YMS, mutta tosiasia, että joka kerta kun mua kritisoidaan, niin mä valitan sitä, että mun kimppuun hyökätään. Tää loppukeskustelu on lähinnä sitä, että Jerry kyselee kysymyksiä,
Pavelin työstä, siitä mitä Pavel tekee ja mitä Viral Vegans tekee, ja ne on sitä, että sun täytyy olla vegaani, että sä kuulut Viral Vegansiin, ja itse asiassa siinä ei ole mitään kummallista. Ja se, että kävi myös ilmi, mistä minä tykkäsin tällaisena modernina sosialistina, tykkäsin kuulla, että Viral Vegans on yhtiö, jossa ei ole hierarkiaa, vaan kaikki työntekijät siellä on samanarvoisia. Von respektaa. Eli 160 cm, 160 kg on neutraali asia. Kyllä, Pige, se on neutraali asia. Se on neutraali asia. Sun 160 senttinen kroppa, joka painaa 160 kiloa, sun kroppa on silti neutraali asia. Sun suhtautuminen sun kroppaan on silti neutraali. Mun kroppa, joka on 160 senttimetriä pitkä, 160 kilogrammaa painava, on silti neutraali asia. Ja sit voi pohtia, onko jotain, mitä haluaisi muuttaa, tai mitä olisi tarve muuttaa, ja se on sitten ihmisen itsessään päätettävissä. Ihminen voi itse ratkaista, mitä lähtee tekemään kropallaan, koska se kroppa, mikä hänellä on joka tapauksessa neutraali asia. Mä ajattelin, miten tämä voi olla niin vitun vaikea asia ymmärtää. Meidän niin kuin kroppa, joka on vähiten meitä määrittävä asia, niin on pakko yrittää ripustaa siihen jotain positiivista tai negatiivista. Sen sijaan hyväksy sen, että tällainen mulla nyt on. Tämä on se, mitä mulla on. Jos haluan muuttaa jotain, niin muutan jotain. Jos en koe tarpeelliseksi muuttaa mitään, niin en muuta mitään. Vassari versus vassari. Mä en tiedä, mitä toi tarkoittaa. Jerry itse selittää, miten jos kommentit niin edelleen päällä, niin se saa reagoida, että loukkaantuu joka kerta, kun reagoi hänen video. Kyllä, paitsi Jerry ei sanoisi, että se loukkaantuu. Se ei sanoisi, että se loukkaantuu, mutta sitten jos joku muutenkin samalla tavalla, niin sanoisi, että se loukkaantuu. Tosi viimeksi Jerry suuttu, kun tein, mitä hän pyysi Olivia sama mieltä hänen kanssaan. Pidi se hyökkäyksen kestoa. Mun kropas on kyllä paljon positiivista, esimerkiksi nännikorut. Joo, mutta vanhamma sun nännikorut on marginaalisesti sun kropassa. No on puoliksi ulkona sun kropasta. Kyllä voit kroppaa muuttaa salilla. Jasso, okei. Okei. 72 sukupuolta kysymysmerkki. Miksi sä kysyt multa jotain tollasta? Niinku Pige, se että sä oot natsi, ei joka kerta triggeröi mua käymään sun kanssa mitä tahansa järjetöntä keskustelua. Kehorauhaa tupakoitsijoille, kyllä. Kehorauhaa kaikille. Ihan sama mikä kroppa. Kaikille kehorauha. Antaa ihmisten olla. Jos ihmiset kokee tarpeelliseksi muuttaa jotain, sinne muuttaa. Jos ne tarvii apua jonkun aseen muuttamiseen, minkä ne kokee tarpeelliseksi muuttaa, sinne hankkii apua. Oli asia niin tai näin, niin antaa niiden olla. Niin kuin, kuka vittu hyötyy siitä, että kommentoidaan kroppaa? Ei kukaan. Pige on vassari kuulema. Pige on täti. Olisiko meidän pitänyt vielä tähän loppuun nyt käydä katsoa ne Jerryn ja Pavelin videot? Olisiko ne pitänyt käydä katsoa? Katsotaas. Kumpi teki ekana videon, Jerry vai Pavel? Käydä katto. Kommenteissa voi huutaa. Kummalla oli video ekana. Jerry teki ekana. Okei. Okay. Onks ne nää? Useampi kuin yksi annos punaista lihaa viikossa. Yksi päivä sitten. Nää on varmaa. Paljon sakkuu jäljellä? 16%. On kasvattaa diabetesriskiä. Laaja tutkimus kertoo. Kieltämättä aika hälyttävä. Harvardin yliopiston tutkijat ovat saaneet lisävahvistusta sille, että punaisen lihan syöminen lisää riskiä sairastua kakkostyypin diabetekseen.
Oliko tämä nyt oikea? Voiko ihmiset kertoa, että oliko tämä nyt oikea? Vaikka punaista lihaa söisi vain kahdesti viikossa, sairastumisriski kasvaa verrattuna kasviperäiseen ruokavalioon. Ja sitten perinteisesti, jos sä korvat sen kasviperäisen proteiinin lähteillä, niin se vähentää sitä riskiä. No mut siinä se on. Siinä se on. Vai onko? Pitäisikö vähän tarkemmin mennä nyt katsomaan ensiksi, että miten tämä tutkimus on toteutettu? Eli tässä oli 216 695 henkilöä mukana ja niillä lähetettiin tämmöiset kyselylomakkeet. Kyselylomakkeissa on kaiken näköistä, että miten sä elät, poltatko sä, juoksä, kuinka paljon sä käytät punaista lihaa, kaikkea tämmöistä. Sillähän on jo omat ongelmansa, mutta tässä yritetään kompensoida sitä sillä, että tässä on valtavasti porukkaa, mikä pitäisi sitten minimoida ne vääryydet, mitä siitä tulee. Okei, no me... Kyllä, kyllä. Kyllä, se on, niin kuin, se on pelkästään niin kuin, poliittisten mielipidekyselyiden yksi merkittävä pointti on se, että pyritään aina poimimaan mahdollisimman paljon yhteiskuntaa kuvaava esimerkki, otanta. Ja se ei kuulu aina paljon ihmisiin, että virhemarginaali on pienempi. No mennään katsomaan, millaista porukkaa siellä on. Nämä ihmiset laitetaan erilaisiin ryhmiin. Tässä on Q1, mikä sitten käyttää vähiten lihatuotteita, ja Q5, mikä käyttää eniten. Tämä on nyt vain yksi esimerkki sieltä, mutta hetkonen, Q1 myös söi vähiten kaloreita. Ne söivät vähiten. Ne myös käyttivät huomattavasti vähemmän prosessoitua punaista lihaa. Ja ne söi eniten hedelmiä. Eli tästä voidaan jo päätellä, että eikö tämä Q1 ole vähän semmoinen niin kuin terveydestä kiinnostunut porukka enemmän? Okei, katsotaan sitten aktiivisuutta. Hetkonen, nehän liikkuukin eniten. Ja käyttää vähiten alkoholia. Oikeastaan katsotaan mitä tahansa kohtaa täältä, niin voidaan todeta, että Q1 on terveellisempi porukka. Ja Q5 on vähemmän terveellinen porukka. Eli mitä tässä on mun mielestä taas... Lue tuo tutkimus, Olli. En vitus, mä en ala maksaa tutkimuksesta. Etenkin kun me puhutaan tutkimuksesta, mikä erikoisala, eli terveys ei kiinnosta mua paskan vertaan. Että terveys ja ruokavalio ei ole mun juttu. Tehty on se, että ollaan verrattu terveellistä porukkaa tai terveellisempään porukkaa epäterveempään porukkaan ja sen jälkeen tehty johtopäätöksiä, että punainen liha on paha. Ja tää on aika selkeä, mitä tästä taas haetaan ja todella huonosti mun mielestä toteutettu tutkimus, eikä tää ei ainakaan mua vakuuta. No mut Jerry, mikä sot vakuuttaisi? Me tiedetään, että Jerry ei tarvii tutkimuksia, ollaanko jotain mieltä. Ja siinä tuli nyt se foliohattu teoria, minkä Pavel antoi. Nyt kun päästiin vauhtiin, niin mä ajattelin, että mä teen part 2 liittyen tähän surkeeseen Harvardin tutkimukseen. No mitäs sanottavaa mun lisää on? Ensinnäkin, niin kuin mä Se on ensinnäkin aika iso koopio sanoa, että Harvardin tutkimus on niin kuin lähtökohtaisesti surkea. Harvardin tutkimukset on lähtökohtaisesti hyvin laadukkaita. Viime videossa mainitsin, tämä oli tehty kyselylomakkeilla. Mimmonen on kyselylomake? Se näyttää vähän niin kuin täältä. Siellä kysytään, että ootko syönyt, no tuossa on pekonia, pari slicea, ja sitten on kysymyksiä, että koska on syönyt. Ja tässä tutkimuksessa lähetettiin kyselylomake, oliko se joka toinen viiva neljäs vuosi. Mä en muista, mitä mä söin edellispäivänä. Tästä voi jokainen ajatella, että kuinka hyvää dataa on sellainen, kun sun pitää miettiä, mitä sä oot syönyt viimeisen pari... Onhan se huonosti toteutettu, kun sitä ei edes toteutettu, kuten Jerry kuvaili. Älä. ...pari vuoden aikana. Sitten nähdään tämmönen esimerkiksi hamburger. Hamburger. Söitkö hamburger? Koska söit hamburger? Kuinka paljon söit hamburger? Mitäs jos otitkin siihen... Onko sattumaa, että Jerry on valinnut just nimenomaan tällaisen näytettäväksi? Jerry puhuu tästä, niin kuin tämä olisi se kyselylomake, mitä oltaisiin käytetty. Jerry puhuu tästä, niin kuin tämä olisi se, mitä olisi käytetty. Ainoa vaan, että se kerran sanoi ohimennen tuossa, että se voisi olla vähän, nyt se niin kuin on tämän kaltainen, mitä se sanoi. Siihen vähän pirtelää mukaan, ranskalaiset. Mitä siellä hampurilaisen välissä oli? Oliko siellä rypsiöljy majoneesi? Nyt huomaatte, että miten tämä on ongelma ja kuinka surkeita dataa tämmöiset kyselylomakkeet on. Mikä on hauskinta, niin tosi moni lihaa demonisoiva tutkimus
ja otsikko perustuu tällaisiin kyselylomakkeisiin. Ei muuta kuin lihanaamari. Kun pääst... Ensinnäkin, niin kuin, siis vaikka se oltaisiin toteutettu just noin, mitä Jerry sanoo, se on silti näyttöön lihansyöntiä vastaan. Että niin pitkään kuin ei ole tarjota vastanäyttöä, niin se on silti enemmän näyttöä, vaikka se olisi toteutettu näin huonosti. Kuten me katsottiin aika pitkä pätkä katsottiin, puolisen tuntia keskustelua tästä nimenomaisesta tutkimuksesta, kävi ilmi, että hei, itse asiassa sitä ei toteutettu tällä tavalla. Jerry ei tajua tarpeeksi englanninkielisestä ymmärtääkseni, että hamburger, punaisesta liasta tehtyä pihvi. Hampurilainen hamburger ei ole sama asia kielellisesti. Se on totta, että niiden väli saattaa olla ero. Mutta mä luulen, että tommosessa tutkimuksessa hamburger varmaan viittaisi kyllä hampurilaiseen nimenomaan. Kyllä veikkaisin, että se viittaisi kyllä hampurilaiseen. En voi tietää. Mutta niin kuin tossakin kyselyssä varmaan oltaisiin tarkennettu, jos oltaisiin näytetty, että mitä tarkennettavaa siellä on. Että se olisi varmaan tarkennettu, mitä sillä tarkoitetaan. Okei, ja sitten Pavelin vastaus. Useampi kuin yksi annos punaista lihaa viikossa voi kasvattaa diabetesriskiä, laaja tutkimus kertoo. Pitäisikö vähän tarkemmin mennä nyt katsomaan ensiksi, että miten tämä tutkimus on toteutettu? Tämä on niin syvä ironia. Tämä on niin syvä ironia, koska jälleen kerran. Pavel on lukenut tämän tutkimuksen, Jerry ei. Ja Jerry sanoo, pitäisikö mennä tarkemmin. Tämä on niin syvä ironia. Todella huonosti mun mielestä toteutettu tutkimus, eikä tämä ei ainakaan mua vakuuta. Lauris, eli sun mielestä on oloa fanittaa salilla käymistä syödä terveellisesti. Lähetä liikkeelle siitä, että fanittaminen on noloa. Fanittaminen on noloa. Kaivattiin tässä videossa, niin mä ajattelin tehdä vastauksen. Kaikkien lihansyöjen puolustaja ja tutkitun tiedon vastustaja teki taas videon siitä, miten tutkittu tieto ei se pidä paikkansa. Ne on niinku myytyy tavaraa ja ne haluaa ajaa vege-tuotantoa eteenpäin ja lihaa se pitää olla. Ja kyseessä on siis tämä tutkimus, jossa yli 200 000 ihmistä... Hei, yksi mitä ei näkynyt, yksi mitä ei katsottu, mutta mikä tuolla väittelyssä oli, minkä mä muistan, oli puhuttiin niinku rahoittamisesta, niinku vegaanijuttujen ja lihajuttujen rahoittamisesta. Ja Jerry väitti, että vegaaneja vaan rahoitetaan, ja sen takia on näyttöä siitä, että vegaanisuus olisi terveempää, mihin Pavel vähän naurahtaa vastasi, että liha, niinku, lihapropagandan rahoittaminen on niinku yksi kymmeneen, eiku kymmenen yhtä vastaan vegaanisuuden suhteen. Mikä niinku, toi on, niinku, lähtökohtaisesti on niinku, naurettava juttu sanoa, että lihaa muka ei yritettäisi ajaa väkisin yhteiskunnallisena normaalina. Ja että vegaanisuutta yritettäisiin ajaa jotenkin enemmän kuin lihansyöntiin. Kun tosiaan se, että me ollaan vasta vuosisata ollaan vasta syöty lihaa tällä tavalla, eikä sitä. Et joo. Osallistuneet oli sairaanhoitajia, suuri osa naisia. Tämä ei tietenkään kelpaa näille terveysvaikuttajille. Huoli on hattu päähän ja sitten väittämään somessa, että siinä ei otettu huomioon sitä, että ne tupakoi, tai siinä ei otettu huomioon, että ne juo alkoholia. Paitsi jos lukee sen tutkimuksen, mitä valitettavasti Jerry ei tainnut tehdä, niin siellä tietenkin ne otettiin huomioon. Ja ei pelkästään otettu huomioon, vaan tehtiin tämmöinen mallinnos. Ja sitten kun puhuttiin siitä, että eihän siinä otettu huomioon mitään, että kuinka paljon urheilee, niin jälleen kerran, kun sen lukee, niin kyllä otettiin. Ja siellä löytyi jopa se, että ne, jotka urheilee paljon ja sitten syö lihaa, niin diabetes on kenties jopa todennäköisempää. Ja tämä tietenkin vaatii vielä lisää tutkimusta. Mutta tämä oli tämän tutkimuksen tulos. Kun selaa noita kommentteja, ja sitten sä oot sellainen, että mitä ihmettä? Että ihmiset... Legit Pavel sanoi jo tässä, että tämä vaatii lisää tutkimusta. Ja Jerry kysyy siltä vielä uudestaan livessä, että pitäisikö tätä sun mielestä tutkia enemmän. Mä yhtäkkiä ymmärrän, minkä takia Pavel oli sille. Totta kai! Että se tässä jo sanoo, tässä kahden minuutin vastauksessa Jerrylle, alle kahden minuutin vastauksessa Jerrylle sanoo, että tätä pitää tutkia enemmän. Ja Jerry kysyy sitä vielä uudestaan. Mä en tiedä, että oliko Jerry kattonut tätä vastausta. Ei halua uskoa tutkittu tietoa. Ja sehän on se niin kuin kiinnostava asia tässä, että on kivempaa
olla uskomatta tutkittua tietoa, joka on ristiriidassa sun arvomaailman kanssa. Ja sit siellä huudellaan, että joku on myynyt. Tää on niinku nyt niin super ironinen, koska mä iloinen, mä katon nää vasta nyt tätä jälkikäteen, koska tää on niin totta. Jerry nimenomaan sanoo, että kaikkihan me etitään sellaisia tutkimuksia, jotka todistaa, että me ollaan oikeassa. Tää on niin ironinen. Ai, tää on vielä parempi. Tää on vielä parempi nyt tässä kohtaa. Ai että. Olli, ootko koskaan tehnyt Mensan nettitestiä? En oo tehnyt, enkä tee. Harvardille niin kuin jotain VG-osakkeita ja sitten ne tekee kaikkea ja hyvä Jerry, sinä pelastat tämän maailman. Mut mulla on yksi viikki Jerrylle. Lue ne helvetin tutkimukset. Useampi kuin yksi. Pavel oli tänään niin vitu based, tai eilen, mut niinku meille tänään. Ai että. Ai että. Oho. Huhhuh. Tänään meillä oli hauskaa. Oho. Olli, uskotko, että kuulun fiksuumpaa 98%? No mun kokemuksen perusteella et, mutta jos sä puhut Mensan nettitestistä, niin joo, toki, miksei. Meillä on ollut täällä monia idiootteja puhumassa, jotka on saanut Mensalta hyvät pisteet. Et siinä mielessä joo. Oho, huhhuh. Oi vai. Sitä alkaa olla aika heittää viimeisiä juttuja.